No niin, tervetuloa mukaan. Tämä on Deep Shittiä tunteet työelämässä keskusteluohjelma. Mun nimi on Camilla Tuominen ja tämän ohjelman tarkoituksena on tosiaan nostaa esille aiheita ja tunteita työelämästä, josta ei meidän mielestä jutella tarpeeksi. Mä oon itse startup-yrittäjä ja me tehdään töitä tunteiden kanssa. Ja me ollaan kehitetty työkalu nimeltä Emotion Tracker, jonka avulla yksilöt pystyy tunnistamaan ja analysoimaan tunteitaan. Tänään meillä on aiheena ihan mieletön, eli pelko. Tämä on aihe, jota mä oon odottanut koko kevään, että milloin tämä saadaan käsittelyyn, koska tämä on startup-yrittäjille yksi yleisimmistä. Ja vieraana meillä on Henkka Hyppönen. Tervetuloa mukaan. Kiitos. Lähdetään katsoa kohta, että mikä tämä pelko on ja mitä se on syönyt. No niin, tervetuloa takaisin. Tämä on tosiaan Deep Shittiä tunteet työelämässä ja meillä on aiheena pelko. Ja Henkka Hyppönen on vieraana. Hän on juuri julkaissut aiheesta kirjan nimeltä Pelon hinta. Mikä sulla, Henkka, fiilis? No, tietysti jos miettii kirjan julkaisemisen jälkeen, niin siinähän on sellainen noin kuukauden kauhuaika, jolloin kirja luovutetaan kustannustoimittajalle ja kustantajalle, ja sitten sen jälkeen sille ei saa enää tehdä mitään. Ja sitten tietysti niin kuin alitajuinen mielihän on sellainen, että sieltähän pompsahtaa esiin kaiken näköistä. Erityisen paha on, jos sattuu menemään sinne tekstiin, koska sitten näkee kaikki, että tuolla lauseen olisi voinut kirjoittaa paremmin. Ja tuossa olisi voinut vähän järjestystä muuttaa, mutta sehän on, niin kuin, se on ihan loputon suo. Että se kirjaa voi parantaa vaikka 15 vuotta. Mutta sitten voi olla, että sen aika on jo ohi. Erityisesti jos puhutaan tietokirjasta, niin voi olla, että on hieman vanhat tutkimusviitteet siinä kohtaa. Joo. Mutta tavallaan, että nyt tässä on vähän jo rennompi, että tämä on tämä julkaisuviikko, että katsotaan minkälaisen vastaanoton se saa. Että. Joo, no toihan on ihan tapa, kun startupeilla sanotaan, että sähän voit jäädä viilaamaan sinne niin kuin sitä, vaikka kuinka pitkään, mutta sitten sun vaan pitää vaan jossain vaiheessa let go ja päästään niin kuin käsistä. Ja. Kyllä, mutta kirjasta ei voi julkaista beta-versiot. Niin tehdään uusi revised version. Että tavallaan se pitäisi tehdä toisella tavalla. Että ehkä se niin kuin nykyaikaisempi tapa olisikin tehdä se, että kirjoittaa blogeja. Ja parantaa sitä lennossa. Mun tapa tietyllä tavalla on tehdä sellainen beta-versio, koska mä puhun niin paljon koko ajan yleisöille, niin mä pääsen testaamaan niitä ajatuksia jatkuvasti tuhansilla ihmisillä. Ja sitten näkee, että miten joku niin kuin tarinan kaari kulkee esimerkiksi, tai että tajuaako ihmiset tämän, mitä mä selitän, tai että onko tämä alkuunkaan kiinnostavaa heidän mielestään. Niin sä näet niiden silmistä tästä. No näkeehän sen intensiteetistä heti ja näkee kysymyksistä ja kyllä se nyt. Yli 40 000 ihmistä valmentaneena, sekin on vanha luku, lopetin laskemisen jossain vaiheessa, niin kyllä se nyt jotain tietoa tulee niiltä ihmisiltäkin niissä tilanteissa. Okay. Saatika sitten, kun lukee palautteita ja lukee ennakkotehtäviä tuhansia kappaleita, niin kyllä se tietää, että mikä kolahtaa ja mikä ei ja mitä ihmiset kelailee hiljaa mielessään. Okei, ihan mahtava. Se oli fiilis ja siis tosiaan niin kuin mä sanoin, niin tämä aihe on semmoinen, mitä mä oon odottanut kovasti, koska jos mä nyt niin kuin voin sanoa startup-yrittäjänä, jos on niin kuin kaksi oli silleen, niin kuin ensimmäiset tunteet, mitä mä sahasin semmoinen niin kuin vuoristoradassa, niin se oli euforia ja pelko, siis semmoinen käsin kosketeltava niin kuin todella. Ja sen takia se on niin kuin kutkuttanut ja on paljon sitä niin kuin lukenutkin, mutta mikä sai sut valitsemaan tämän aiheen sun kirjalle? Se on hyvin pitkälle nuo valmennuskokemukset ihmisten kanssa. Mä aloin niin yhdessä vaiheessa kiinnittää huomiota siihen valmennuksissa, että sit loppujen lopuksi ihmiset on kuitenkin aika älykkäitä ja niillä voisi olla jotain annettavaakin ja niillä on aika paljon osaamista ja niillä on tavoitteita, mutta sitten jotenkin tuntuu, että se viimeinen vaihe puuttuu siitä. Ja sitten tietysti niin kun aina kun mä oon lähtenyt siitä, että mä yritän tehdä töitä niin, että saa joko potkut tai ylennyksen. Että niin kuin tavallaan niiden välissä ei ole mitään. Että yrittää tavallaan mennä jatkuvasti sinne niin kuin äärirajalle, joka jollain tavalla palvelisi vielä muita ihmisiä. Niin silloinhan ollaan jatkuvasti tässä, että kun niin kuin yrittää omasta vaatimattomasta näkökulmastaan huippusuoritukseen, niin siellähän tulee näitä rajoja. Että milloin vaikka haastaa jotain ihmistä voimakkaammin tai tekee jotain sellaista, joka on niin kuin täysin radikaalia tilanteessa.
Ja silloin se niin kuin jossain vaiheessa aina joutuu miettimään tällaisia paikkoja. Että joutuu menemään paikkoihin vaikka, jos se kokee itse, että ei ole täysin valmistautunut vaikka siihen. Ja sitten mä en tarkoita sitä, että ei ole tehnyt valmistautumistyötä, mutta jotenkin kokee vaan, että onko toi paikka vielä, missä voi olla. Ja silloinhan huomaa, että tällaiset tavallaan niin kuin epäilykset ja tunteet velloo siinä. Niin, törmäileekö siinä, niin kun sä koko ajan näytät kädellä tuohon, niin tuleeko siinä niin siis joku kohta, sit, mistä rupeaa niin se pelko tai joku muuri tai joku? Sitä mä ainakin etsin niin koko ajan. Että mulla on sellainen niin kuin perussääntö, että jos ei viikossa ole yhtä sellaista niin kuin tapahtumaa, mikä jollain tavalla pelottaa. Ja nyt pelko on niin kuin sinänsä se on hankala sana, että mitä sillä tarkoittaa. Mutta mä tarkoitan sellaista, että se alkaa niin kuin virittää selkeästi elimistöä. Että miettii, että okei, että mitähän siellä tapahtuu, mikä on se tilanne, tai että tuossa pitää todella onnistua tuossa paikassa. Niin jos ei ole tällaista per viikko, niin sitten mä itse koen, ja tämä ei perustu mihinkään tieteeseen, mutta itse mä koen, että silloin ei olla matkalla eteenpäin. Mä näen sen vielä, kun hyvä, kun sä näytät tuollaisen niin jonkinnäköisen seinänä, niin mulle se menee ihan selvästi, että se on niin kuin, mä näen, että se tulee sellainen pieni seinä, mutta se on niin kuin porras, ja sen jälkeen alkaa sellainen vihreä nurmikko. Täsmälleen. Joko oikeasti? Mä niin kuin ihan tulee semmoinen, että miksi totta kai mä otan tämän askeleen tonne, koska sit lähtisi ne ekat askeleet siellä uudessa, niin on se Kyllä. Ja sit kuitenkin ihmismieli näyttää olevan vähän sellainen, että me pystytään kehittämään yleensä paljon karmeempi tavallaan epäonnistumisskenaario kuin mitä se pahimmillaan voisi olla. On totta kai olemassa toisenlaisiakin tapauksia, eikä mä tarkoita sitä, että pitää niin kuin valmistautumattomana ja tyhmänä ja sinisilmäisenä heittäytyä tilanteisiin. Että sehän niin kuin, asiat vaatii kovaa työtä, että ei se vaan niin ole, että mene tonne noin ja ole oma itsesi, niin kaikki onnistuu. Se on ihan paskapuhetta. Että se vaatii tosi kovaa duunia ja sitten on joitain riskejä, joilta kannattaa suojautua. Mutta tavallaan se, että jatkuvasti etsisi sitä niin kuin kohtaa, että missä tulee siis oman vaikka persoonan ja egon ja osaamisen rajat vastaan, niin se on mun mielestä kiinnostava kohta. Niin, mustakin. Mutta toi on mielenkiintoista, mitä sanoit, että tämä heti niin kolahtaa, mutta että se, ihan kun sä olisit sanonut jossain vaiheessa, mutta että jos me niinku harjoitellaan, ja en mä sano, että eikö harjoiteltaisi, koska mä huomaan sen, että nimenomaan se, että sä treenaat jotain juttua, mutta siinä niinku final stageissa sä jotenkin niinku annat irti, tai sä niinku jotenkin sä jollain tavalla niinku sit vaan niinku annat, että no nyt mä vaan menen ja teen, mä oon kyllä tosi prepared, mutta mä en niinku vaan suorita sitä semmoisella niinku näin järjellä, vaan siinä on joku semmoinen. Tämä on täsmälleen näin, ja tämä on yksi vaikeimmista jutuista. Että erityisesti mä oon huomannut sen ihmisillä, jolla polla toimii, ja niillä on niin kuin kykyä älyllä hallita tilanteita. Ja sitten vielä tällaisia ihmisiä, jotka on tottunut onnistumaan elämässään melko helposti tavallaan, että siellä on niin kuin ehkä perimässä ja sitten kotipiirissä ja muuten niin kuin luotu niitä valmiuksia sillä tavalla, että koulu on ollut vaikka helppoa ja harrastaminen on ollut helppoa ja tavallaan onnistumiset on tullut helposti, niin näillä ihmisillä on sitten monesti suuri kynnys, kun iskee niin kuin todella kova paikka. Et sitten pitää olla niin kuin MM-kisojen finaalissa tai on se niin kuin ratkaiseva presentaatio tai se paikka, jossa yritys pitää viedä uuteen tilanteeseen. Ja sitten huomaa, että nyt ensimmäistä kertaa on omiensa kykyjensä äärirajoilla, ja silloin tämä pelko saattaa sössiä sen koko tilanteen. Just näin. Tervetuloa takaisin. Tämä on tosiaan Deep Shittiä tunteet työelämässä, ja meillä on tänään mieletön aihe, eli pelko. Ja vieraana meillä on Henkka Hyppönen, joka on just aiheesta julkaissut kirjan. Me jäätiin äsken tuohon kutkuttavaan aiheeseen, eli sä puhuit ihmisistä, jotka on tottunut menestymään, ja sitten kun tuleekin se iso joku juttu, niin mitä sitten tapahtuu? No mä oon huomannut, että usein ihmiset ajattelee, että pelko on tällainen niin kuin taikavoima, joka tulee silloin, kun ei pitäisi tulla paikalle ja pilaa suorituksen ja romahduttaa kognitiivisen suorituskyvyn ja rikkoo kontaktit toisiin ihmisiin. Ja sehän on niin kuin virheellinen ajatus, että se on hyvin konkreettinen juttu ja sitten sitä voi hallita. Mutta jos miettii vielä tätä niin kuin tavallaan, että missä se auttaa ja missä se haittaa. Jukka Perko on hyvä esimerkki. Mä haastattelin Jukka Perkoa mun kirjaa, ja Perko on siinä mielessä mielenkiintoinen henkilö, että hän aloitti 15-vuotiaana saksofonin soiton.
ja 19-vuotiaana hän soitti Dizzy Gillespieen bändissä. Ja siinä bändissä soitti maailman parhaat muusikot, ja Jukka Perko oli soittamassa tässä orkesterissa. Mutta Jukkahan ajoi tällainen tietyllä tavalla niin kuin epäonnistumisen pelko. Eihän itse käytä tällaista termiä, mutta se niin kuin harjoitusajatus oli se, että kun ei tarvitsisi hävetä. Ja nyt tämä niin kuin johti siihen, että Jukka treenasi niin paljon sitä soittamista, että hän oli virtuoosimaisella tasolla noin lyhyessä ajassa. Okay. Ja hän treenasi vielä sillä tavalla, niin kuin, mikä on yksi niin kuin parhaista tavoista treenata niin, että oikeassa tilanteessa pystyy performoimaan, eli treenasi paineen alla. Okay. Eli hän soitti levyjen päälle, live-äänitysten päälle ja kuvitteli, että soittaa näiden kuin mestareiden kanssa. Ja sitten tämä niin kuin oma tämä ajattelu siellä taustalla, että ei tarvitsisi hävetä, joka toi painetta siihen tilanteeseen. Mutta sitten Jukka avasi tätä hyvin mielenkiintoisesti, että hän sanoi, että se oli 2 kesää siellä Dizzy Gillespien kiertueella, maailmankiertueella, ja sanoi, että sieltä ei tavallaan jäänyt sellaisia niin kuin huippuhetkiä ja kokemuksia mieleen. Että jotenkin, vaikka hän soitti ilmiömäisen hyvin ja sai itse mestariltakin kehut, niin siitä huolimatta jotenkin sanoin, että olisi voinut nauttia enemmän. Että se oli täysin ainutlaatuinen tilanne ja uskomattomia muusikoita. Ja Jukka mietti sitä itse näin, että hän kuvasi sen tällaisen niin kuin ratsastusvertauksen kautta, että hän oli kuullut, että ratsastajat, esteratsastajat, ne voi harjoitella sen hevosen kanssa vaikka kuinka paljon. Mutta sitten kun tullaan sinne esteelle kilpailussa, niin se hevonen ajetaan vaan sinne esteelle ja sitten sen jälkeen annetaan sen hevosen tehdä se suoritus. Ja musta tämä on tosi makea metafora ja kuvastaa hyvin sitä, mitä mä tiedän urheilun puolelta tai puhumisesta, TVn tekemisestä, valmentamisesta, mistä tahansa oikeastaan luovasta suorituksesta, että sitä valmistautumista voi tehdä tämän paineen alla, mutta sitten kun päästään itse tilanteeseen, niin pitäisi löytää ne mekanismit, millä päästään irti. Mutta tämä on kaikista vaikein ohje. Tämä on ylivoimaisesti vaikein ohje, että päästä irti. Että voi sitten lähestyä erilaisin niin kuin metodein, että miten pääsee flow-tilaan tai läsnäolon tilaan, tai siellä on niin kuin jokaisella omat metodit. Mutta sitten ainakin tämän pelon saa pois sillä, että käy sen itse järjestelmän kimppuun. Mutta tämä Jukan esimerkki on mun mielestä siinä mielessä loistava, että Jukka sitten vielä itse totesi, että hän olisi todennäköisesti soittanut paremmin, jos olisi siellä tilanteessa pystynyt vielä luopumaan tästä huolesta. Ja nautinto just se. Niin, että vaikka se nautinto välttämättä ei ole se päämäärä, mutta että kyllähän tuosta voisi vähän nauttiakin. No musta olisi ihan siistiä, jos mä voisin katsoa taaksepäin, että vau, mä olin siellä. Musta olisi ihan kiva, jos mulla olisi siellä sen pieni niin kuin nautinnon. Niin kyllähän nyt varmaan siitä jäikin, mutta tavallaan niistä niin kuin hetkistä siellä niin kuin paikan päällä. Joo, siis mä funtsin itse, että koska mullahan annetaan niin kuin nyt tällä hetkellä niitä pitching-mahdollisuuksia, jotka on niin kuin se 3,5 minuuttia. Mä huomaan, että mä rakastan olla siinä lavalla, musta se on ihan sikamakeeta. Ja mä oon huomannut sellaisen, että jos mä niin kuin on tosi tarkkaan niin kuin miettinyt sen, niin kuin mä oon treenannut sen 100 kertoja, niin, mutta että jos mä tosi tarkkaan menen niin kuin mietin, että nyt tää lause, niin mä oon mun päässä. Ja silloin mä niinku luettelen, mä käytän sieltä niinku sitä, että Kami muista sitten tää. Kun taas sitten, jos mä vaan treenaan sen, mutta mä jätän sen pienten liikkumavarat, mitä just sanaa mä käytän, niin sitten mä pysyn täällä niinku sydämen alueella. Ja sit mä nautin siitä. Sitten mä tavallaan, niinku mulla on semmoinen fiilis, että vau, nyt mä oon ollut ja näin. Kun taas sitten, jos mä oon siellä aivoissa, niin mä oon vähän se suoritettu, tehty, rastiruutuun. Ja sitten mä oon sen jälkeen vähän se, että no nyt se meni ohi. Että blää. Eihän faktojen tasolla voi saada kontaktia toisiin ihmisiin. Sehän on mahdotonta, että se kanava toiseen aukeaa tunteiden kautta. Ja se aukeaa vielä niin, että siinä on olemassa ihan mekanismi. Että meillä on peilineuronit, jotka jatkuvasti aistii toisen sanatonta viestintää. Ja me saadaan se tunnetartunta siinä tilanteessa. Ja jos toinen on innoissaan, eli niin kuin sä kuvasit, että sydämen alueelta toimii, niin se vaikuttaa jotenkin siihen toiseen ihmiseen, vaikka hän yrittäisi vastustaa sitä. Nehän voi olla esimerkiksi toisessa pitsaustilanteessa tai työhaastattelussa sitä, että toinen ihminen kääntää sen katseensa pois tai tuijottaa ohi. Koska pidemmän aikaa sitä, että toisella on voimakas energia, ei voi vastustaa.
Että jotkut pystyy vastustamaan pitkään, mutta ei kukaan loputtomasti, jos siinä on katsekontakti. No sitten siellä on nämä poikkeukset, tällaiset niin kuin tunnevammaiset ihmiset, että siellä niin kuin järjestelmässä on jo lähtökohtaisesti joku vika, johon ei päde sitten ihan samat säännöt, mutta jos nyt puhutaan niin sanotuista terveistä ihmisistä, vaikka se nyt on ongelmallinen määritelmä, mutta ajatellaan, niin kuin, että se, mitä me tavanomaisesti käsitellään tunteita ja eletään tällaisena niin kuin kokonaisvaltaisena taideteoksena, niin tämän tyyppisten ihmisten kanssa se kanava aukeaa tunteiden kautta. Ja tämä on mun mielestä Suomessa yksi sellainen, ja voin aika niin kuin laajan empirian kautta puhua tästä näin johtamisen ongelma. Okay. Että meillä on niin tavallaan tietoja insinöörivetoista se johtaminen, mikä on todella hyvä. Me en ole yhtään siitä uhraamassa. Että me tarvitaan, että se substanssipuolen pitää olla äärettömän vahva. Mutta paljon tehokkaampi ihminen on, jos sillä on 2 kättä. Että jos ajatellaan, että se substanssipuoli on niin vasen käsi, niin sitten taas tämä emotionaalinen johtaminen, tunnelmajohtaminen ja sitten sitä kautta kulttuurijohtaminen, se on ihan avaintekijä. Niin on. Että kaikki ymmärtää tän näin, mikä on hauskaa. Että mä en ole kuullut, että kukaan kiistää tätä näin, että etteikö kannattaisi palkata vaikka asennetta. Että sä palkkaat ihmisen, jolla on hyvä asenne asioihin ja sit alat opettaa sille asioita. Kaikki ymmärtää tämän. No mikä se asenne sitten on? Sehän on kokoelma. Niin siellä on motivaatiotekijöitä ja tunteita. Ei silloin olla minkään niin kuin tällaisen niin kuin substanssiin liittyvän kehikon ympärillä. Ei, mutta kyllä mä oon itse ihan siis iskettävän samaa mieltä sun kanssa tosta, ja mä haluaisin nähdä, mutta se tänä päivänä mun mielestä vielä menee niin, että mä aina itse mielessäni ajattelen tällaista neukkaria, jossa on sitten 8 henkilöä ja sitten siellä puhutaan, että nyt tehdään tämmöinen päätös ja sitten siellä yksi sanoo, että hei mulle tästä niinku, ei ole hyvä fiilis. Niin tänä päivänä sanon, että no ihan sama, koska nyt tämä on se rationaalinen, looginen juttu, niin kyllä mä näkisin, että tulevaisuudessa niitä tunteita tai sitä asennet, jotain semmoista, mitä ei ehkä osata nimetä heti, että sitä otettaisiin enemmän huomioon ja sanottaisiin, että hei sillä on merkitystä, että okei, kerro lisää, että mitä sä tosta funtsit? Joo, ja sitten usein ajatellaan, että jos otetaan tämän tyyppiset asiat huomioon organisaatiossa, että se tarkoittaa sitä, että se on sellainen niin kuin hippikommuuni, jossa kaikki on diapameissa ja kaikki käy. Ja tämä ajatteluhan on aivan perseestä. Ja sehän ei just nimenomaan ole sitä. Että nyt tällaisessa niin kuin normaalissa keskustelussa niin ihmisethän teeskentelee konsensusta, jolloin siellä ei synny mitään uutta, siellä ei synny mitään radikaalia, siellä ei uskalleta oikeastaan esittää mitään jyrkkiä vastustavia mielipiteitä. No sitten on taas toinen tällainen niin kuin ääridebattiin perustuva tapa, jossa se on jatkuva sotatila, jossa taas ihmiset suojaa itseään. Että se voisi siellä sanoa mitään älytöntä ideaa, koska sut naulataan. Ja asiantuntijaorganisaatiossa aivan erityisesti, niin mä oon havainnut tällaisen, että se on niinku tavallaan tällainen vähän niin kuin kärjistään tällainen insinöörien tekniikkamestaruuskilpailu. Että jokainen niinku repliikki, niin sen tavallaan niinku repliikin taustalla on se, että katso kuinka paljon minä tiedän tästä asiasta. Kyllä. Ja sanotaan vasta, kun on ihan siis varma siitä omasta jutustaan. Mutta sitten se on hauska, kun pääsee näiden porukoiden kanssa tekee töitä ja sitten tavataan vähän sitä, niin huomaa ensinnäkin, että ne käyttää käsitteitä, joita ne ei itse tunne. Koska ulkopuolisena pääsee helposti kysymään, että hei, kun mä en tunne tätä akronyymiä, mikä teillä on tässä näin, tätä kirjansanaa, eikö niin, yhdistelmään, niin voisitko avata mulle, että mitä tämä tarkoittaa? Ja sitten huomaa, että 40 ihmistä samassa huoneessa on täysin eri mieltä, mitä se käsite tarkoittaa, mutta on kaikki sujuvasti käyttänyt 5 vuotta sitä. Ja näähän on sellaisia, niin kun, tämä on se musta se kiinnostava alue. Tervetuloa takaisin, tämä on Camilla Tuominen. Tämä on Deep Shittiä tunteet työelämässä ja meillä on aiheena tänään pelko. Vieraana on Henkka Hyppönen ja hei, me ollaan äsken puhuttiin siitä, että miten sä päädyit tähän aiheeseen, niin miten sun käsitys tästä pelosta muokkautui tämän matkan aikana? Muokkautui vai muuttu? Muuttu. No. Eikö se vähän sama? Muokkautuu, joo, kyllä. Muuttu. No se oikeastaan hyvin pitkälle monipuolistui. Joo. Että kaikki sen niin kuin, tavallaan niin kuin ehkä vähän hienosyisemmät puolet alkoi tulla kirkkaammin esille, että missä tilanteessa se on. Ja sitten tietenkin, kun mä yritin, niin kuin, en mä tiedä onnistuinko mä siinä, mutta yritin kertoa tarinan, jota ei ole kerrottu joka paikassa. Että tämähän on sellainen kuin anti-self-help book, että mä missään tapauksessa halunnut kirjoittaa self-help-kirjaa
pelosta, vaan mä halusin niin kuin näyttää tarinoilla ja sitten tukien sitä tieteellä, että mistä tässä on kysymys ja miten sen voi niin kuin purkaa tavallaan palasiksi ja miten sen on osa siis erittäin älykkäistä ihmisistä purkanut palasiksi. Miksei self-help? Mikä ne tarinat tulee self-helppaamaan niitä ihmisiä? Joo, tulee, mutta se sellainen niin kuin alleviivaava tapa, että mä en itse tykkää siitä. Että teen näin. Niin, että mä jotenkin niin kuin yritän kaikessa, mitä mä teen, niin arvostaa sitä lukijan tai katsojan tai valmennettavan omaa älykkyyttä. Et mä en ensinnäkään usko siihen, että maailma on niin yksinkertainen. Ja sitten mä uskon siihen, että ihmiset poimii ne niin kuin omat punaiset lankansa sieltä joukosta. Ja tietenkään näin ei aina ole. Että periaatteessa totta kai mä oon itse ollut toimittaja pitkään ja yrittäjä pitkään ja tiedän, että tietyt asiat pitää yksinkertaistaa ja kiteyttää. Mutta missä se raja menee, niin sitä mä yritän etsiä, että kuinka tavallaan haastavaa pystyy tekemään vielä, että se on niin kuin riittävän tavallaan niin kuin luettavaa ja kiinnostavaa. Niin, kyllähän mä uskon, että aika monet tänä päivänä nimenomaan jättää tunteet, niin kuin esimerkiksi tämä pelko, niin jättää vaan sen siihen ajatuksen tasolle. Ja mä luulen, että nimenomaan se, että sä pystyisit lukemaan niitä jotain keissejä, että miten tästä asiasta voi mennä eteenpäin, niin kyllä mä uskon, että se on tosi niin kuin, tavallaan, niin kuin me ollaan puhuttu tässä, että se semmoinen niin kuin teoria, että me voidaan niin kuin tietää siitä asioista, mutta miten sä voit oikeasti sen niin kuin käytännön tasolla tehdä sille asialle jotain, kun se tietty tunne tulee, niin kyllä mä ainakin itse kuulun siihen koulukuntaan, että joo, että sä voit tietää ja näin, mutta sitten jossain vaiheessa sun pitää myös ruveta toimimaan. Joo, täsmälleen. Se on peruslogiikka, että on pakko muuttaa käytöstään ja ajatteluaan, että jokin asia voisi muuttua ympärille. Mutta sitten niin pelkojenkin kohdalla on sellainen juttu, että niin kuin vähän niin kuin muidenkin tunteiden kohdalla, että mun mielestä niin kuin tietyllä tavalla niin kuin niitä pitää tutkia ja olla kiinnostunut niistä ehkä sen takia, että niiden tavallaan vaikutus vähenisi elämään. Eli sitä, että sä niinku tököttelet sitä aihetta, jolloin se ehkä niinku valaistuu enemmän ja jolloin se ei vaikuta enää. Niin, että esimerkiksi psykologi kuin Stephen Hayes, niin silloin musta loistava ajatus on se, että yksi ihmisen ongelmista on se, että kun meillä on tässä fyysisessä maailmassa ongelma, niin me mennään sen ongelman luokse ja ratkaistaan se. Ja sitten me kuvitellaan, että kun meillä on sisäisessä maailmassa ongelma, että me voidaan mennä sinne ja ratkaista se samalla tavalla. Mutta näinhän ei juuri koskaan ole. Että kuka on niin kuin kelannut itsensä ulos ahdistuksesta, niin on varmaan joku, mutta se on aika vaikea metodi. Ja tavallaan mä näen sen niin, että tuntemalla tavallaan sitä ympäristöä, niin silloin ne on niin kuin oikeassa paikoissaan, että niitä voi käyttää esimerkiksi ihmisten kanssa kommunikoidessa ja voi olla kiitollinen ja välillä käyttää ärtymystä, että ne on hyväksi. Ja ehkä tämä kuulostaa niin kuin mekanistiselta, että niiden pitää tavallaan tulla ja mennä kuitenkin vapaasti. Että mä en tarkoita sitä niin, että niitä pitää kontrolloida. Mutta se, että kuinka paljon, että missä menee se tietyllä tavalla terve niin kuin raja. Että ihminenhän pystyy uppoamaan täysin sinne niin kuin sisäiseen maailmaansa ja omiin tunteisiin. Musta se on tosi huono. Me käytiin edellisessä kirjassa tällaista vanhaa buddhalaista vertausta, että tietyllä tavalla tervettä on se, että jos miettii, että menee rantaveteen ja seisoo tukevasti rantavedessä, niin aallot tavallaan liplattaa jalkoja ja ne ei huuhtele mukanaan. Ja se on niin kuin mun mielestä, ja tämä on vain mun käsitys, mun mielestä se on tervettä tunnedynamiikkaa, että aallot tulee ja menee ja ihminen seisoo ihan tukevasti siinä, eikö niin? Että se ei yritä rakentaa boksia eikä aallonmurtajaa ympärilleen, eikö niin, vaan se on siinä. Mutta sitten taas vastaavasti, jos me mennään sen syvään veteen ja aallokko on kova, niin jossain vaiheessa niin kuin hörppää sitä likaista sinileväistä Itämeren vettä keuhkoihinsa. Ja sitten pitää ehkä tehdä vähän radikaalimpia liikkeitä. Niin, usein. Joo. Mä oon ihan samaa mieltä. Sähän niin kuin, ainakin mä ajattelen sen niin, että sä et voi ajattelemalla
Joo, siis ratkaista totta. niitä tunneongelmia. Ja nimenomaan kyllä sehän on niin kuin se, että sä tavallaan jollain tavalla hyväksyt ne tämmöisen niin kuin mindfulness-tyyppisesti, että se on tossa nyt toi kateus ja kappas vaan, että mitäköhän se haluaa mulle kertoa, että ei ole kauhean kiva tunne ja mä ehkä vähän nolottaakin, että se on tossa, mutta mitä se, että tavallaan, että kattelee sitä, niin kyllä mä huomaan just ton, että kun sä niin kuin tavallaan pyörittelet sitä ja hyväksyt sen, niin huomaatkin, että ei sen niin kuin valta enää muhun ole niin suuri. Ja mä oon ihan samaa mieltä, että useinhan niillä on joku se pelko tai ahdistus tai muutenkin, niillä on tärkeitä viestejä. Eihän ne niinku turhasta tuu. Ja sitten osa ihmisistä tuntuu käsittelevän niin kuin tunteita vähän sillä tavalla, että aivan kun ne olisi totta, että niistä muodostuu tosi nopeasti mielipiteitä. Ja sitten ne ajattelee, että no kun tältä tuntuu, niin varmaan näin myös on. Et mä käsittelen kirjassa esimerkiksi muutamaa tutkimusta homofobiaan liittyen, jossa siis kyllä niin kuin viitteet on vahvat siitä, että se lähtee omista peloista liikkeelle. Ja siellä on jopa ihan tällaista fysiologista todistusaineistoa tästä jäätävä testi, jossa näytettiin erilaista seksuaalista materiaalia kokeeseen osallistuneille miehille ja sitten ihan tutkittiin, että miten peniksen ympärysmitta muuttuu, kun näkee tällaista. Ja se oli jännä juttu, että nämä niin kuin voimakkaimmin homofobiset miehet, niin ei tosin kaikki, mutta heillä sitten niin kuin reagoi oma elin tähän miesten väliseen seksiin. Ja tämä on niin kuin sinänsä kiinnostava juttu, että siitähän helposti sit tulee taas se tulkinta, että joku on niin kuin absoluuttisesti väärin ja jotenkin ajatus, että ehkä tämä niin kuin asia jopa kuuluu mulle, vaikka se millään tavalla hänelle kuulukaan. Toi on muuten hyvä, koska yksi parhaimpia oppeja, mitä mä sain jo varmaan 10 vuotta sitten, oli se, että jos sä itse kerrot esimerkiksi jonkun asian hyvin rohkeasti ja näin, ja sitten mulla yksi ammattilainen sanoi, että älä pelästy sitten, että toiset voi reagoida aika kovasti, että se johtuu vaan siitä, että he on ehkä itse ei ole käsitellyt tätä asiaa, jolloin niiden pitää niinku hyökätä niinku sua vastaan, että älä vaan tuo sitä tänne mun lähelle, koska mä en todellakaan halua sitä asiaa käsitellä. Että se tavallaan se, jolloin mä olin ihan se, että vau, että mahtava tieto, koska mä ihmettelin, että miten sä nyt, että mähän puhun vaan niin kuin omasta puolestani tästä kyseisestä asiasta. Niin se, että tajus, että nyt mä tulin sinne, mä tulin vähän sinne sun reviirille liian lähelle. Syyllistyy sellaisesta, mitä toinen puhuu, niin se on niin hauska tapa. Mutta sitten näissähän voi olla myös sellainen reaktio, että se ei ole turvallinen enää se tilanne. Kenelle? No sille toiselle ihmiselle. Että niin, yhtäkkiä niin kuin yllättävässä palaverissa sanotaankin jotain, mikä on totta, niin ihmiset reagoi siihen. Mutta ihmiset yleensäkin reagoi muutokseen. Että tämä on sellainen jännä ilmiö, mihin mä oon törmännyt työpaikoilla. Sellaisissa, että yritys on elänyt täydessä tällaisessa palautetyhjössä, että ei keskustella niin kuin millään tavalla siitä tekemisestä, siitä ei saa palautetta, ei hyvästä eikä pahasta. Ja silloin tällöin yleensä tähän kuuluu se, että sitten käsitellään niin kuin isoimmat virheet varoittavina esimerkkeinä. Mutta mielenkiintoista on se, että voisi kuvitella, että jos esimiehet alkaa antaa hyvin konkreettista, positiivista palautetta tämän palautetyhjön jälkeen, että ihmiset reagoisivat siihen positiivisesti, mutta näin ei ole. Vaan ihmiset reagoi siihen negatiivisesti. Siis positiivisen palautteeseen. Kyllä. Ja ne reagoi itse asiassa, jos ollaan palautetyhjössä, niin se on ihan sama, mitä palautetta aletaan antaa, niin ihmiset säikähtää sitä. Ei kaikki, mutta yleensä valtaosa. Okay. Ja se ainoa tavallaan järkevä selitys, looginen selitys on tälle se, että ihmisille tulee epävarma olo, koska se kulttuurissa on ollut jo olemassa pelisäännöt ja nyt ne pelisäännöt on yhtäkkiä muuttunut ja ne ei tiedä miksi. Ja vaikka se palaute olisi positiivista, niin ihmiset saattaa miettiä, että mitä tässä on nyt niin kuin tapahtunut. Et kun ne pääsee sen vaiheen yli, että ne on miettinyt, että okei, että esimiehet kävi kurssilla ja nyt on tällainen niin kuin johtamispuuska käynnissä täällä, niin sitten huomaa, että tämä jatkuu edelleenkin. Ja sitten siitä saatetaan niin kuin alkaa keskustella, että mitä tämä on. Mutta sitten menee vähän aikaa, kun tätä jatketaan, niin sitten tilanne normalisoituu ja sitten alkaa ne hyödyt tulla esiin myös. Niin, mutta sehän voi olla myös just sellainen tarve pitää se status quo. Et me ollaan nyt totuttu tähän niin kuin juttuun, että nämä niin kuin ankkarivi jatkuu, ja mä voin niin kuin mennä tällaisella automatiikalla, autopilotilla, niin niinhän se varmaan oli siinä mun ystävyyssuhteessakin, että me oltiin totuttu tiettyyn tapaan kommunikoida, ja yhtäkkiä mä räjäytänkin paljon rohkeamman jonkun jutun, niin sillä kaverilla oli ehkä tarve saada se status quo, että hei, eihän me tälleen puhuttu. Me vedettiin tällä tasolla tämä homma. Ei voi koskaan niin kuin aliarvioida sitä, minkä niin kuin asiat ihmiset ottaa järkytyksenä.
vedin kerran sellaista 2 päivän sessiota yhdelle asiantuntijaporukalle, joka on hyvin niin kuin siis todella äärimmäisen sääntöorientoituneita. Okay. Että heidän työnkuvansa on niin kuin pelkkää sääntöjen noudattamista, ja sen pitää olla hyvin täsmällistä, ja he on tosi täsmällisiä. Ja sitten taas tuollainen niin kuin tilaisuus, niin sehän etenee siihen tahtiin, että miten sen tilaisuuden kaari menee, että kun me ollaan sen työyhteisön asioista päättämässä, niin meidän täytyy käydä tietyt asiat läpi, että mitä haasteita on, mitä tavoitteita on, ennen kuin voidaan päästä johonkin ratkaisumalle, joten se ei ole minuutin tarkkaa työtä, vaan että pitää edellinen vaihe olla valmis ennen kuin mennään seuraavaan. Ja mulla ei ollut tarkkaa aikataulua, vaan niin kuin liukuvalla aikataululla, että milloin mennään lounaalle. Ja yksi näistä ihmisistä, jotka osallistui siihen sessioon, niin sitten kysyi, että milloin on lounas ja milloin on kahvitauko. Ja sitten mä ystävällisesti vastasin, että no sitten kun me päästään siihen pisteeseen. Sitten sanoin, että ei voi olla, että pitää saada tieto tästä näin. Mä vähän niin kuin ajattelin, että se pelleilee ensin ja sanoin, että mä annan. Mutta sitten mä huomasin, että saako kipuilla niin paljon se ihminen, että se ei pystynyt keskittyä enää mihinkään muuhun kuin siihen lounasaikaan, mitä hän ei tiennyt. Että se oli pakko antaa lounasaika ja kahvitauon aika ennen kuin hän pystyi keskittyä siihen yhteiseen työskentelyyn. Niin, mutta ei näitä pidä aliarvioida, koska tähän saattaa olla just niin kuin se, tiedätkö, todella niin kuin syvälle, ja sehän voi olla joku, tiedätkö, vaikka sen niin kuin, tiedätkö, koko psyyke kiinni, kuule, Kyllä. työminä. Nimenomaan. Ja sitten mä en usko, että tässä oli edes kysymys mistään niin kuin pakkoneuroosista, vaan että on vaan niin kuin tottunut vakioimaan päivänsä sillä tavalla, että alkoi ehkä ärsyttää. Että sinne tulee ulkopuolinen, joka riistää hänen oikeutensa aikatauluun. Eikä mulla ole mitään siis oikeutta, niin kuin, siis tavallaan, että se ei ole mitään niin kuin naurettavaa, vaan siis näinhän me kaikki toimitaan. Ne on vaan niin kuin eri alueilla ne jutut. Ja joskus ne tulee vain yllättävissä paikoissa esille, ja se lähinnä siinä on se niin kuin ihmeellinen juttu. Mullakin sanoi kerran yksi, että minulla on ollut kahvitauko 25 vuotta tässä kohtaa, ja on vastakin. Okei. Luova yritys. Se oli luova yritys, mutta sitten just sitä, että kyllähän sen tietää, että esimerkiksi jos sä oot tottunut esimerkiksi ottaa sun kahvikupin aamulla, ja sitten jostain syystä jonain kiireaamuna jää, niin kyllä mä ainakin huomaan, että se pomppaa mun mieleen tosi monta kertaa sen aamun aikana, että siinä on joku niin kuin rikottu, joku pattern, mitä mun niin kuin alitajunta kuitenkin pyörittää. Tervetuloa takaisin. Tämä on Deepia Shittiä tunteet työelämässä -ohjelma, ja me käsitellään tänään tunnetta nimeltä pelko. Henkka Hyppönen on vieraana, ja me tosiaan äsken lähdettiin aiheeseen, että miksi sekä yksilöt että yhteisöt tutkimuksen alla. Siis työelämässä huomasin yhdessä vaiheessa, että esimerkiksi se, että itse on melko aggressiivinen ryhmätilanteissa, koska mä haluan saada ne asiat tehtyä ja sitten mä oon aika umpimielinen siinä kohtaa, kun pitää saada asiat tehtyä ja sitten myös niin kuin sosiaalisesti dominoiva tilanteissa. Ja sitten mä ajattelin, että osa näistä työntekijöistä, että ne ei vaan niin kuin ole oikeassa paikassa, että kun ei kerran saa suutaan auki tässä. Mutta sitten me tehtiin niin, että me muutettiin metodiikkaa, millä tehdään, koska se ideoiden määrä ja laatu ei vaan yksinkertaisesti riittänyt niihin meidän tarpeisiin. Ja me muutettiin sitä metodiikkaa. Mä niin kuin opiskelin kaiken näköisiä luovuusmetodeita ja sovelsin niistä omat. Ja yhtäkkiä me alettiin toimia niin, että kaikki kirjoitti omat ideansa seuraavalle päivälle ihan post-it-lapuille. Ja meillä oli tällainen perussääntö, että 5 minuuttia soi musiikkia ja sulla pitää olla 5-10 ideaan ainakin. Ja ajatus oli se, että madaltaa sitä ideoiden tasoa niin paljon, että saa ne ideat paperille. Ja sillä ei ole mitään väliä, että mitä ne ideat on, että kunhan on jotain siihen. Ja kun 8 ihmistä heittää tämän verran niin kuin meemejä siihen pöydälle, niin yleensä siitä syntyy mielenkiintoisempia yhdistelmiä kuin niin, että niitä on 2. Ja sitten huomasin, että osa siitä ryhmästä yhtäkkiä alkoikin, niin kuin, sieltä alkoikin tulla niin kuin ideoita. Paitsi että niiden määrä kasvoi, niin sitten sieltä tulikin niin kuin aina jotain originellia silloin tällöin, jota ei ollut aiemmin tullut ollenkaan. Ja sitten mä aloin ajatella, että hetkinen, että onko tämä sittenkin tästä metodista kiinni. Ja sitten se oli vielä kiinnostavaa, että nämä ihmiset koki itse, että ne on syvemmin sen ryhmän jäseniä, kun heidän ne juttunsa otettiin huomioon. Ja kyseenalaistukset ja ideat ja kaikki muut, vaan että siinä olikin niin kuin, kaikilla oli yhtäläinen niin kuin oikeus puhua siinä ryhmässä.
No nyt pitkän kaavan kautta tullaan tähän kirjan teemaan, että mä mietin tavallaan sellaista niin kuin reilua peliä tämän suhteen, että mun mielestä meillä on niin kuin, en mä tiedä onko se nyt velvoite, mutta että jos haluaa niin kuin pärjätä elämässään, niin on ihan ok se, että yrittäisi hiukan niin kuin niistä omista rajoitteista päästä eroon. Ja pelko nyt sattuu olla yksi sellainen, joka niin kuin asettaa boksit sinne. Mutta sitten samaan aikaan myös mä näen tämän niin kuin kulttuurisena ongelmana, siis yrityskulttuureissa. Että me voidaan rakentaa tällaisia niin kuin hyvin niin kuin maskuliinisia, tällaiseen niin kuin laumahierarkiaan perustuvia kulttuureita, jossa voidaan saada kyllä poikkeuksellisia tuloksia aikaiseksi tietyillä toimialoilla. Mutta sitten, että kysymys kuuluu aina, että millä hinnalla, ja sitten, että olisi ne loppujen lopuksi niin poikkeuksellisia, koska me ei voida samaan aikaan mitata sitä, niin kuin Esa Saarinen sanoi, että näkyy, että jotain kasvua syntyi, mutta me ei nähdä sitä, että mikä jäi syntymättä, kun me ei tiedetä, että oltiinko me kytkeytyneenä todellisuudessa niiden ihmisten kaikista omaperäisimpiin ideoihin. Joo, ja mä oon ihan samaa mieltä, ja sitten jotenkin semmoinen tuolla kun on ollut hyvin homogeenisia työympäristöissä, jossa oli hyvin niin kuin homogeenisia porukka, niin kyllä mua niin kuin Marco Bjurström sanoi yllättäen yhdessä puheenvuorossaan puhui tämmöisestä, että kuinka me tarvitaan työelämässä erilaisia tyyppejä. Joo. Ja kaikki ei halua olla tavallaan, mä itse käytin sanaa niin kuin gepardeja, semmoisia, että ekstrovertteja, suulaita, ilmaisemaan itseänsä, vaan ne ei halua mieluummin, että ne ei halua sinne stagelle, ne ei halua esille, eikä ne ole tarvetta. Mutta sehän ei nimenomaan tarkoita, etteikö siellä olisi niin kuin mielettömiä ideoita siellä sisällä. Mutta just se, että me tavallaan jollain tavalla niin kuin välillä hämäännytään siitä, että se tietyn tyyppi, se gepardi on se paras, se on se halutuin, ja kaikkeen pitäisi olla niin kuin 25-35-vuotiaita, jos olet yli 50, niin kuin no use tyyppisesti. Siis. Näin on, ja jos katsoo näitä niin kuin rakenteita, katsotaan, että ketkä me menee johtajiksi tänä päivänä, niin onko todella niin, että naisille ei ole mitään annettavaa johtajuuteen tässä maailmassa? Tai onko niin, että introverteille ei ole mitään annettavaa? Niin musta tuntuu niin kuin hassulta ajatukselta. Niin. Ja sitten erityisesti, kun katsoo tätä nykyistä startup-maailmaa ja pelimaailmaa ja muuta, niin huomaa, että ehkä nämä niin kuin pelisäännöt ei olekaan sellaiset, mitä me ollaan kuviteltu, että ne on. Ei, mutta kyllä se vaatii niin kuin sekä yksilöltä niin kuin se niin kuin mä väitän, että ne on aikamoisia, että kukaan ei väännä munkaan kättä menemään tiettyyn niin kuin rooliin tai tiettyyn johonkin, mutta mä vaan niin kuin poimin sen vaatimuksen sieltä jollain tavalla, että niin kuin mullakin on niin kuin se, että joudun yksilönä päättämään, että mä toimin tässä kohtaa eri lailla, se vaatii ihan sikana rohkeutta. Niin kuin sitä semmoista jotain konsensusta, mikä tässä nyt on, että yleensä sijoittajille, jotka on siellä leijonaluolassa ja ne on kädet puuskassa, puvut päällä, niin niille vaan mennään näyttää 5 vuoden pläni. Niin se, että mä sanon, että mä en näytä teille 5 vuoden pläniä, koska mä en usko siihen, että mä näen niin pitkälle. Niin se vaati multa niin kuin 2 viikkoa sitä, että mä istun siinä ihmettelen, että miksi mä en saa mitään tuon paperille, miksi mä vaan piirrän näitä kuvia. Mutta se hyvän olon tunne siitä, että mä oon ollut totuudellinen itselleni ja mä oon niin rohkeasti sanonut, että mä haluan tehdä eri lailla. Ja sitten tietenkin, että se vielä tuotti tulosta. Niin se vaatii niin ihan älyttömästi. Ja mä väitän, että jos mulla olisi ollut potkut siinä, että joku olisi voinut antaa mulle potkut siitä, että Kami, kuule, sä et nyt ihan tähän meidän organisaatioon sovi, koska sä oot nyt vähän tämmöinen troublemaker. Ja näin tapahtuu koko ajan. Niin en mä olisi ikinä uskaltanut tehdä sitä. Ja tätähän yritysmaailma on täynnä. Niin. Että se pitää olla niinku todella luupäinen ja jopa niinku jossain määrin niinku varmaan nykytyöelämä suosii sellaista niinku narsistista, sosiopaattista ja psykopaattista mallia. Että sehän on se, jolla kestää niinku korporaatiopolitiikkaa. Että sehän on poliittinen järjestelmä. Se ei ole meritokratia monessakaan paikassa, vaan se on poliittinen järjestelmä, jossa siis erilaisilla suhteilla ja manöövereillä noustaan eteenpäin. Joo. Ja tämä on ihan jännä juttu, koska tästä on kansainvälistä tutkimusta olemassa, että kun psykopatian esiintyvyys on noin 1% normaaliväestössä, niin johtajilla se on 2–4%. Ja musta on todella surullinen niin kuin maailmankuva. Että jos tässä meidän maailmassa niin kuin me eletään niin kuin sellaisissa yrityksissä, jossa siis johtajien pitää olla täysin tunnekylmiä manipulaattoreita, että ne pääsee eteenpäin niihin positioihin, niin onhan jokin niin kuin musta pahasti vialla.
Koska kyllä mun mielestä niitä ihan ihmisiltäkin löytyy niitä ominaisuuksia, joita näissä psykopaateissa sitten useimmiten ihaillaan, joka on vaikka päättäväisyys tai karismaattisuus. Että se ei niin kuin edellytä se johtajana oleminen välttämättä, sitä pitäisi olla ihan järjetön luonnevika. Ja tämäkin on sellainen, mitä niin kuin usein, niin kuin, kyllä mä oon tietenkin miettinyt paljon tätä näin myös, että onko se noin, kun mennään isoihin yhtiöihin. Ja esimerkiksi Jack Welch on sellainen johtaja, josta niin kuin lehdistö antoi sille nimen Neutron Jack, ja ajatellaan, että se on niin kuin äärimmäisen kova ja ihmiskylmä tyyppi. Ja täysin niin kuin päinvastainen kuin tämä kuva hänestä. Se on niin kuin täys ihminen. Sanoi, että ei hän ole hyvä tekee päätöksiä. Hän on aina kasannut ympärilleen ihmisiä, jotka on hyviä tekee päätöksiä ja energisoinut niitä ihmisiä. Hänen yksi keskeisistä ajatuksista on se, että anna ihmiselle itseluottamusta, niin ne tekee ihan ihmeellisiä juttuja. Tosi lämmin. Ei halua, siis vaikka on siis menestynyt vanhempi herra, niin ei halua missään tapauksessa, että hänestä sanotaan Sir tai Mr. Welch, vaan korjaa koko ajan, että se on Jack vaan. Ja meni organisaatioon, jossa oli GS, kun hän meni sinne 27 organisaatiokerrosta, ajoi sen 5 kerrokseen. Ja 160 000 työntekijää oli silloin, kun hän meni sinne. 120 000 silloin, kun hän lähti pois, mutta yrityksen pörssikurssi oli noussut 4000% siinä aikana. Ja mä juttelin Jackin kanssa siitä, että niin kuin tavallaan, että mikä se on se juttu, niin silloin oli selkeä se ajatus, että se pitää niin kuin yksinkertaistaa ja managereiden pitää myydä, olla lähellä niitä ihmisiä, välittää niistä. Että se ei riitä, että sä vedät jotkut PowerPoint-kalvot sinne, vaan että pitää tehdä tosi paljon töitä siinä, että se monimutkainen yritysrakenne ja muu on niin, että ihmiset ymmärtää sen. Ja sitten sen jälkeen siellä pitää olla arvojen mukaista toimintaa ja niiden managereiden pitää olla koko ajan valmentamassa, koko ajan tukemassa niitä ihmisiä ja koko ajan myös rehellisesti ja avoimesti kertoa, että missä mennään. Tervetuloa takaisin. Tämä on Deep Shittiä tunteet työelämässä. Mitäs tykkäät, Henkka, tästä mun ohjelman nimestä? Musta se on loistava. Se on tavallaan, että jos käsittelee tällaisia aiheita, niin sellainen niin kuin snadisti ironinen nimi just on loistava. Näin, eikö koska se on mun icebreakeri sillä, että niin. Kun mä sanon sen, niin ihmiset ei pelästy niin paljon. Että mä sanon se deep, sitten ne vähän hymähtää, että okei. Ja sitten se, niinku, se pelon tuoma, niinku, tiedätkö, se pieni hymy aiheuttaa sen, että niitä ei pelota enää. Joo, se on mun turvasana. Mutta välillä jotkut sitä kummaksuu. Mutta jatketaan siis pelkoaiheena ja Henkka Hyppönen on tosiaan mulla vieraana. Ja jatketaan turvasanoista. Ei mun välillä lapset sanoo, että äiti, miksi sä hymyilet? Mä sanon, äiti yrittää pitää itsensä rentona feikkaamalla, että kaikki on ihan hyvin ja niin kuin hymyilee. Joo, eli pelko ja lähdetään siitä kohta. Tervetuloa mukaan. Jatketaan siis. Äsken meni pelkäksi nauramiseksi mutta nyt kun sä oot Henkka tosiaan tutkinut ja katsonut sitä pelon ja sulla on sitä hands-on kokemusta siitä kentältä, niin miltä sun mielestä näyttää, että onko pelko lisääntynyt tuolla yksilöissä ja yrityksissä vai? Ihan mahdoton sanoa. Nythän me eletään sellaista niin kuin ilmapiiriä, että 2009, kun alkoi sukeltaa oikein kunnolla, niin ensin ajateltiin, että okei, että no hei, tämä menee ohi ja sitten palaudutaan tavallaan niin kuin normaalitilanteeseen. Sitten huomattiin, että hetken, että tehdään palaudukaan normaalista, että no okei, tämä on vaan tällainen niin kuin tupla V, että sitten päästään normaaliin. Ja nyt ehkä aletaan ymmärtää, että itse asiassa mitään paluuta mihinkään ei ole, vaan tämä onkin nyt tämä tavallaan normaali tilanne, ainakin monta vuotta eteenpäin tästä. Ja nythän niin kuin sellaiset yritykset, jotka ei ole uudistunut silloin, kun olisi pitänyt uudistua, eli vähän ennen kuin on pakko, niin joutuu sitten tekemään tällaisia tosi radikaaleja liikkeitä. Ja kyllähän se niin kuin levittää pelkoa ihmisiin. Meillä on vielä Suomessa tällainen, niin monessa paikassa, kun meillä on tällainen ihmeellinen fetissi ostaa omat asuntomme. Että se aiheuttaa niin kuin entisestään paineita. Siellä tapahtuu niin kuin 2 juttua, että ensinnäkin sä oot niin kuin niissä asuntolainoissa kiinni tosi pahasti, joka sitten kyllä rajoittaa niin kuin kaikennäköistä riskinottoa. Mutta sitten on toisaalta myös se, että en tiedä, onko muuta paikkaa maailmassa, missä ihmiset näin vähän muuttaa työn perässä kuin Suomi. Ehkä varmaan on, mutta käytännössä katsoen niin kuin meillähän ihmiset niin kuin haluaa asua niin paikoilla. Ja mä tiedän tämän niin kuin yrityksistä myös, että ihmisille, joille tarjotaan
toiselta paikkakunnalta töitä, niin ei ne halua muuttaa. Niillä on niin kuin se oma piiri ja näin. Ja tietenkin tämä on ymmärrettävää näin, mutta tämähän niin kuin osittain voisi vähentää niitä pelkoja. Tietää, että jos on kova tekee duunia ja osaa omat hommansa, niin tietää, että jostain päin löytyy jotain. Ei välttämättä siitä niin kuin pienestä kylästä, josta se paperitehdas muutti pois. Aivan. No mä en ikinä ajatellutkaan, että sekin on yksikin este siinä, että miksi pelottaa, koska sekin on semmoinen jähmettävä asia. Että Niin, ja sitten vielä eikö niin, että kun tulee muuttotappiokunnaksi, niin niiden asuntojen arvot laskee. Että voisi ajatella, että tietenkin, että jos Helsingistä ostaa, niin on todennäköistä, että asuntojen hinnat niin kuin nousee tai että ne ei romahda kovin paljon. Tosin sellaistakin on nähty. Mutta erityisesti sitten, että jos ajatellaan jotain pientä kaupunkia, josta paperitehdas todella muuttaa pois, niin siinä ei ole sellaista näkyvissä olevaa tilannetta, missä ne asuntojen hinnat tosi nopeasti lähtisi nousuun, jolloin vaikka sen myyskin, niin velkaa jää siitä huolimatta. Mutta sitten jos miettii sitä, että ajatellaan sitten vähän toisesta kulmasta, niin nythän meillä on sitten taas median välityksellä niin kuin saatavissa paljon enemmän niin kuin erilaisia pelkosignaaleja, mitä koskaan aiemmin. Musta on niin kuin tosi käsittämätöntä esimerkiksi, että me luetaan Suomessa jostain bussionnettomuudesta, jossa ei ole suomalaisia, joka on tapahtunut jossain niin kuin tuhansien kilometrien päässä. Ja siinä onnettomuudessa on kuollut 11 ihmistä. Ja nyt mä en ole kylmä näiden ihmisten kohtaloille, mutta tavallaan se, että jos meillä jatkuvasti on tällaista nakutusta, että tämä asia on vaarallinen, niin ihmiselle alkaa muodostua yhtäkkiä sellainen käsitys, että koko ajan jossain joku tapetaan ja on valtavan sotaisaa ja kaikki taudit tappaa meidät, vaikka jos katsoo faktoja, niin meillä ei ole koskaan ollut niin hyviä mahdollisuuksia selviytyä taudeista kuin tänä päivänä. Joo. Ja itse asiassa nyt on vähän tiukemmat paikat, mutta monta vuotta tässä me ollaan eletty todella rauhallista aikaa. Ja sitten jos me katsotaan, että eihän niin kuin varsinaisesti niin kuin murhien määrät, niin ne ei ole niin kuin radikaalisti kasvanut, vaan itse asiassa se trendi on ollut koko ajan alaspäin. Ja tavallaan, että vaikka meillä on enemmän turvaa kuin koskaan, niin jotenkin tuntuu siltä, että ihmiset puhuu, että miten turvatonta on. Niin, ja mäkin mietin noita medioita, että on se hurjaa semmoinen niin se vastuu myös niillä, että ne niin pistää kissan kokoisen kirjaimilla koko aika sitä, että huonosti menee. Varsinkin mulle niin startuppina ja muuta, niin mä ajattelin, että kyllä tämä on niin lamauttava niin ajatus, koska nythän täällä nimenomaan ollaan silleen, että ei kun me lähdetään nousuun. Ja mä ainakin suljen korvani sellaiset, koska ei siitä ole mulle mitään hyötyä. Mitä sitten? Mä teen tämän joka tapauksessa. Munhan pitää puskea se, että en mä voi koko aika kiinnittää huomiota vaan niihin kaikenlaisiin uhkakuviin, koska ne ei käytännössä, miten ne muuttaisi mun tämänhetkisessä toimintaa muuta kuin sen, että ne lisäisi sitä epävarmuutta. Se tietyllä tavalla se analyysi voi vaan niin kuin johtaa siihen, että ei kannata tai tarvitse tehdä mitään. Vähän varmentelisi, kato. Niin mä aina yleensä puhun siitä, että jos sanoo vaikka, niin kuin, että on vaikka myynnissä töissä, ja sitten sanoo, että mun niin kuin huonoihin myynteihin syynä on se, että se markkina ei vedä. Niin tämähän on varmasti fakta monien kohdalla. Mutta tästä analyysistä ei ole yhtään mitään hyötyä. Ja siinä nyt voisit lohduttaa itseä, jos sellaista lohdutusta tarvitsee. Mutta sitten voisi miettiä vaikka, että mun myynnit kertoo tällä hetkellä mun nykyisestä kyvystä myydä tähän markkinaan. Että se kertoo niin kuin osaamisesta. Mutta ei kerro tietenkään siitä, että mikä on mahdollista itselle. Niin nythän tässä on tavallaan jo analyysi, jonka varas voi tehdä jotain. Että voi käydä miettiä, että hei, on epätodennäköistä onnistua tässä niin kuin markkinassa ja näissä tilanteissa. Mutta hetkinen, että ei se ihan mahdotonta ole, koska on tuolla jotkut, jotka on onnistunut. Ja katsotaan, että mitä ne on vaikka tehnyt. Tai että kun mä oon kokeillut näitä tapoja, niin tämä ei mene eteenpäin tämä asia. Mitäs jos mä kokeilisin 3, 4, 5, 6 eri muuta tapaa? Ja tämä on useimmiten ihmisillä myös se vastaus, että kun niillä on joku ongelmatilanne, niin yleensä aina kysyn tällaista niin kuin 2 kysymystä peräkkäin, ja josta ensimmäinen on se, että onko yleensä niin kuin oikea ongelma, mitä ratkaisee. Tämä on yleensä hyvä selvittää ongelmanratkaisussa. Mutta sitten seuraava on se, että mitä keinoja on yrittänyt sen ratkaisemiseksi. Ja useimmiten se vastaus on, että kaikkia. Ja sitten kun pyytää, että no luettele nyt vaikka 5 ensimmäistä, niin listat on maksimissaan 2 niin kuin erilaisen keinon mittaisia. Ja silloin usein ihmiset tajuaa itsekin, että
että ehkä tässä ei ole ihan kaikkea yritetty. Että on niin kuin rajaton määrä mahdollisuuksia vielä, mitä voisi kokeilla. Ja vaikkei ne onnistuiskaan, niin niistä voi oppia jotain. Joo, mä tiedän, mä koen, että tuossa on vielä se semmoinen, että uskallanko katsoa totuutta silmiin. Uskallanko katsoa, niin kuin esimerkiksi just toi, että onko se oikea ongelma, niin se on jo niin kuin tosi hedelmällinen, koska me helposti just mennään markkinaan ja mahdollisiin muihin epäsuotuisiin tilanteisiin, kuin sen sijaan, että me katsotaan sitä totuutta. Ja mä huomaan, että esimerkiksi nyt startupissa, niin tässä on niin kuin ihan sikapelottavaa, koska sä haluaisit niin paljon, että tämä just tämmöisenä, kun mä oon kaikki panostanut tää yhteen, tämä menisi just näin. Mutta sitten sun on taas pakko niin ruveta, onneksi se mentaliteetti täällä on se semmoinen, että ei kun sitähän, tämä on minimum viable product ja nyt me muokataan ja me katsotaan. Mutta se vaatii sitä ihan älytöntä rohkeutta, niin kuin, että sun pitää katsoa totuutta silmiin. Joo. Ja sitten toinen on sellainen niin kuin, hyvä niin kuin ymmärrys, että tässä niin kuin perinteisessä... Okei, 12 sekuntia aikaa sanoa tämä 6 minuutin ajatus. Ehkä mä sanon sen seuraavalla breikillä sitten, niin mä en aloita tätä näin, niin mun ei tarvitse taas jatkaa lauseen. Jatketaan. Eli Henkka, äsken me sut tylysti keskeytettyyn. Jatka se äskeinen ajatus. Ja mä keskeytin itse, niin kuin mä näin tuosta. Paljastit, että meillä ei tää ole semmoinen flow vaan, joka tässä menee. Tässä on joku tekniikka, joka sössii meidän emotionaalisesti. Robotti ohjaa meidän ohjelmaa tässä nyt. Mutta se, niin kuin, se on tällainen jaottelu myös, että Carol Dweck, Stanfordin yliopiston professori, puhuu paljon tällaisesta, käyttää mindsetteja, eli tällaista niin kuin ajattelutapaa, niin kuin jakoa. Ja puhuu tällaisesta, mä oon käyttänyt niistä suomennuksia, niin kuin vakiintunut ajattelutapa, jos ajatellaan, että sulla on tietty määrä älykkyyttä, ja sitten sä joko tilanteessa todistat, että sulla on sitä tai ei ole. Eli että tavallaan niin kuin missä tahansa tilanteessa niin syntyy onnistuminen tai epäonnistuminen, jolloin ihminen, joka on sitten onnistunut aika monta kertaa, niin alkaa pikkuhiljaa pienentää koko ajan sitä aluetta. Ja Carol Dweck oli itse myös tällainen, että hän kieltäytyi spelling beestä ja ranskan kielen tällaisista kilpailuista, niin kuin koulujen välisistä ja kansallisista, vaikka oli ihan ylivoimainen siinä. Mutta kun hän oli jo todistanut, että hän on täydellinen, niin miksi mennä sinne ja todistaa, että ei olekaan. Niin. Hän puhui paljon siitä, että jo pienensi sitä omaa kenttäänsä aivan järjettömästi, että siitä tuli jo niin kuin aika raskasta pienentää se niin pieneksi, että pystytään illuusion säilyttämään itselleen ja muille. Mutta sitten on taas tämä toinen ajattelutapa, jota Carol Dweck nimittää growth mindsetiksi, jossa sitten ajattelu on se, että kaikki on vaan palautetta. Just näin. Ja tämähän on tämä niinku startup-ajattelu. Tämä on se, mitä mä ainakin kuulen ihmisiltä, jotka työskentelee Piilaaksossa. Se on se niinku luovan talouden ytimessä, on se, että kaikki on vaan palautetta. Ja miksei se voisi olla muunkin? Että on tietenkin niin kuin kirurgi ei voi ajatella näin, eikö niin? Mutta toisaalta samaan aikaan myöskään kirurgi ei voi myöskään niin kuin pelätä epäonnistumisia, vaan että hän on päästävä niistä eroon. Ja mä käsitin, että Oulun yliopistollisessa keskussairaalassa esimerkiksi niillä on tällainen moka-perjantai, jossa ne niin kuin tavallaan purkaa niitä paineita, joita virheistä syntyy. Mutta tämä niin kuin ajattelu, että katsoo, että se on vain palautetta ja sitten mennään eteenpäin. Eikä luo edes itselleen sellaisia kuvia vaikka startup-maailmassa, että hei, että tämä oli niin kuin yhden yön menestys, koska sellaisia ei käytännössä katsoen ole. Ja sitten, että kaikki meni todella sulavasti niin kuin siitä ensimmäisestä ideasta, jonka piirsi paperille siihen, että oli tällainen IPO, joka oli kaikkien aikojen suurin ja sitten oli naama Inklehden kannessa. Niistä on hyviä tarinoita edes. Niin, ei tulekaan. Ja sitten sen tarinan niin kuin menestystarinoiden ongelma on aina se, että kun ne kerrotaan historiasta päin, niin tavallaan kaikki näyttää tosi loogiselta, vaikka todellisuudessa se on kaoottinen ja sitten siellä on tuhansia yrittäjiä jatkuvasti, joista osa on tehnyt ihan samat ratkaisut, mutta epäonnistunut. Ja sen takia siihen ei pitäisi suhtautua niin kovin vakavasti. Ja nyt mä en tällä sano, etteikö itsellä olisi vaikutusta siihen, että mihin pääsee. Tietenkin on, mutta se ei ole mitenkään niin kuin naulattu. Että monet tosi älykkäät, luovat ihmiset, joilla on hyviä ideoita, niin siinä vaan sattuu joku vaikka ajoitusvirhe. Kyllä. Ja tämähän se onkin, että mitäs jos niinku kaikki niinku nämä, mun mielestä Tuomisen Saku sanoo tosi hienosti, että ne on vaan kokeiluja, jotka ei niinku toiminut niin hyvin.
kun taas toiset kokeilut toimii. Mutta sen takia se on ihan mahtava. Siis se on oikeasti se on ihan mahtava sen, että mä en voi tietää. Ja tämä voi olla, niin kuin, että jos mä nyt oon lähtenyt Ranskan rannikolta kohti New Yorkia seilaamaan, ja mä tiedän, että täällä tulee myrskyä, tää voi olla, en tiedä mitä kautta mennään. Koko aika on se riski, että 5 minuuttia ennen New Yorkin satamaa, kun mä pääsen sinne autoon satamaan, niin voi tulla Google ja tehdä tämän saman. Kyllä. Eli se, että mä odotan sitä jotain jossain, mikä tekee mut, niin se toisaalta niin pakottaa mut sen, että en mä voi niin pidätellä hengitystä 2 vuotta. Että mun on vaan parempi nyt niin elää tässä ja nauttia näistä jutuista ja niistä kaikista kivoista jutuista, mitä tulee, ja yrittää vaan niin kuin, olla. Koska muuten tämä koko matka oli ihan turha. Näin on. Ja tämä niin vanha klisee, että matka on tärkeämpi kuin päämäärä. Mutta silti siinä kliseessä, niin kuin niin monissa muissakin, niin siinähän on ihan ydin olemassa siinä ajatuksessa. Että mä mietin sitä ennemminkin tällaisella tavallaan mahdollisuuteen ikään kuin kiinnittymisen näkökulmasta. Että niin kuin tavallaan katsoo, että kaikki on mahdollista ja sitten kiinnittyy johonkin tällaiseen tavoitteeseen. Mutta sitten pitää koko ajan huolta siitä, että tästä hetkestä ei tule pelkästään väline sinne tavoitteeseen pääsemiseksi, että niinku odottaa sitä koko ajan. Niin. Vaan, että se on tavallaan vaan jossain tuolla, ja sitten mun mielestä sen niinku elämän ja tekemisen pitäisi olla tosi arvokasta tässä hetkessä, mikä tarkoittaa sitä, että se on aina kivaa, mutta että jatkuvasti ymmärtää, että kun tulee vastoinkäymisiä esimerkiksi, niin vähän niin kuin pystyisi riemuitsemaan samaan aikaan niistä, vaikka tuntuu tosi paskalta, niin silti tästä oppii joka tapauksessa sellaista, että vaikka tämä menisi täysin läskiksi tämä juttu, mitä nyt tavoitellaan, niin tästä on jo hyötyä ollut. Niin kun sä sanoit tuosta, että ne on niinku tavallaan palautetta, niin mähän ajattelen myös niistä tunteista samalla lailla. Että nehän on niinku palautetta jotain, nyt tämä nyt tää niinku tulee tällaista palautetta, johon ovi menee kiinni. Mä oonkin kiinnostunut, mitä tämä yrittää mulle sanoa. Eli jotenkin tavallaan se hyväksyminen, ja sitten sä tavallaan rupeat katsoa sitä dataa. Ja vitsi se on, niinku, ja se on myös niinku se, ehkä mainittiinkin tässä, että jotenkin se treeni, että kun sä sanot ja myönnät sen, vitsi se tulee helpommaksi. Se ei enää yhtään pelota niin paljon. Kyllä. Että voi miettiä kirjankin kirjoittamisen näkökulmasta, että totta kai olisi kivaa, että kirjalla olisi positiivinen vaikutus ja se saisi hyvät arvostelut ja että se olisi myyntimenestys ja näin poispäin. Mutta tietyllä tavalla ne on jotain sellaista, mitkä ei mun käsissä enää ollenkaan. Ja sitten mä voin miettiä, että kun ne ei ole alun perinkään ollut tavoitteita, niin onko tästä syntynyt jotain arvokasta matkan aikana. Ja mä mietin esimerkiksi, että mä oon ollut vaikka Urpo Koposen kanssa Kotkan Töytärkalliolla, jolla on 300 kyynpesää. Niin mä en olisi ikinä päätynyt sinne niin kuin missään olosuhteissa muuten kuin tämän kirjan kautta. Et mä oon niin kuin tutustunut tällaiseen äärimmäisen mielenkiintoiseen hahmoon ja käynyt siellä kyynpesillä hänen kanssaan ja kuullut jotain sellaista kyystä ja sitten tietenkin niin kuin omien pelkojen voittamisesta, mistä mä en olisi mistään muualta kuullut. Ja tavallaan se on ihan yksi lysti, niin kuin mitä tuolle lopputuotteelle tapahtuu, niin jos tapahtuu hyvää, niin se on pelkkää bonusta, mutta mä oon hyötynyt ihan älyttömästi tästä. Ja sitten tietysti se, että mulla on ollut sellainen reilu 10 ihmistä, jotka on niin kuin auttanut ja niin kuin sparrannut koko ajan, jolloin tietää, että hetkinen, että se on auttanut omaa ajattelua eteenpäin. Mä uskon, että mä oon parempi kirjoittaja kuin edellisen kirjan jälkeen ja mulla on niin kuin parempi näkemys tiettyihin niin kuin tutkimuksen osa-alueisiin, koska on päässyt sparraamaan sitä sen alueen proffien kanssa. Niin kuin, no, eihän tällaista niin kuin, tavallaan, voisi jopa kuvitella, että tällaista ne ei saa edes rahalla. Eiku just näin. Ja sitten, kyllä just näin. Ja sitten se on semmoinen niin kuin kiitollisuus siitä, että on ylipäätään matkalla, mutta just se, että se kaikki menee. Mä huomaan, että niin kuin se meni sen lavalle menokin, että jos mä rupean liikaa niin kuin miettimään niitä tulevia juttuja, niin mä missaan ne onnelliset hetket, ja mä missaan sen, niin kuin, ne kaikki jutut, mutta no, pakko kertoa toi kyy-juttu. Niin. Sori, sä et voi sanoa vaan, että kyy, ja mä oon kyynpesillä. Niille, kerro. Siis Urpo Koponen alkoi kuvata käärmeitä, siis kyykäärmeitä, niin että hän on käärmeiden tasalla maassa, ja hänellä ei ole mitään maskia kasvoilla. Ja tämä kiinnosti mua niin paljon, että mä sitten olin yhteydessä Urpoon, ja niin kuin tavallaan halusin päästä käsiksi siihen, että miten se on sen tehnyt. Ja Urpohan on tehnyt sen kylmästi niin, että hän on siedättänyt itsensä siihen. Eli
siinä on monta mutkaa matkassa, että siellä tapahtui muutama vahinko kyyden kanssa, jossa hän huomasi, että ne ei ole kovin aggressiivisia, jos niiden käärmeiden niin kuin seuras ei ole korkealla, eikä käyttäydy itse aggressiivisesti. Hän nukahti siis siellä töytärkalliolla sen yhden kyynpesän viereen, kun hän odotti aamulla, että saa kuvan ensimmäisestä kyystä, joka tulee pesästä ulos. Se on se niin kuin hienon kuvan. Ja heräsi siihen niin kuin torkuilta, kun yksi kyy liplatti hänen korvaansa kielellä. Ja siitä sitten niin kuin erinäisten reittien kanssa Urpo laskeutui alas näiden kyiden luokse. Ensin kypärä päässä. Ja silloin nämä kyyt tuli siihen lähelle ja tökki sitä kypärää ja huomasi, että sitten ne lähtee pois, kun ei siinä ole mitään ihmeellistä. Sitten Urpo otti kypärän pois ja sanoi, että 3 vuotta siedätti itseään ja nyt ei ole mitään reaktiota tällä hetkellä. Ja ne on tosi upeita ne kuvia, kun ne on otettu sieltä sen käärmeen näkökulmasta. Ihan mahtava. Mut kyllä mäkin uskon, että toi siedettäminen sehän on niin kuin tosi nopeasti, jos on jopa joskus vähän sääli, koska sä oot se, että okei, what next? Tervetuloa takaisin. Tämä on Deep Shittiä tunteet työelämässä. Me ollaan Henkka Hyppösen kanssa täällä studiolla ja aiheena meillä on pelko. Yksi kiinnostavimpia tunteita, mitä mä tiedän. Seuraava kysymys mulla olisi se, että miten sun mielestä niin kun ympäristö vaikuttaa siihen omaan pelkoon? Eli jos yksilö nyt olisi vaikka itse tehnyt itsensä kanssa aika paljon töitä ja kohtaisi niitä kyykäärmeitä tai mitä ikinä omassa ympäristössä onkaan ne pelot, mutta sitten ympäristössä vaikka pelätään, niin miten paljon ne tarttuu ne tunteet? No tunteethan tarttuu, että siitä ei kai liene mitään kiistelyä, mutta se on jännä juttu, että millä mekanismeilla niin kun ne tunteet tarttuu tai millä me ne havaitaan. Se yksi sellaisista mielenkiintoisimmista jutuista, johon mä törmäsin tämän retken aikana, on se, että itse asiassa meillä ihmisillähän ei ole feromoneja, tai itse asiassa voihan ollakin, mutta meillä ei ole järjestelmää niiden poimimiseen, koska meiltä puuttuu vomeronnasaalielin. Mikä oli feronomi? Feromonit on tällaisia hajusignaaleja, joita eläimet esimerkiksi käyttää, jotka käynnistää tietynlaisia käytöksiä, että ne esimerkiksi ohjaa vaikka saaliin luokset ja ohjaa pariutumista ja muuta. Okay. Ja sitten esimerkiksi käärmeellä on kitalaessa silloin Jacobsonin elin, eli tällainen vomeronnasaalielin, jonne se työntää kielensä. Ja se on käytännössä katsoen käärmeen näkö. Eli se näkee hyvin tarkasti sen ympäristön sillä kielellä. Ja sen takia se lipoo, siis se ei lipo ärsyttääkseen meitä. Eikä sen kieli ole kaksihaarainen siksi, että joku jumala on joskus halkassut sen, vaan sen takia, että se on se millä se aistii. Se on se tärkein juttu. No, joka tapauksessa ihmisillä on, niin kuin aika monilla itse asiassa on tämä vomeronnasaalieli, mutta sieltä ei kuule mitään yhteyksiä aivoihin, jolloin aika monet tutkijat pitää sitä niin kuin faktana, että me ei voida sen avulla aistia mitään. Mutta meillä on kemosignaaleja, eli on tietynlaisia niin kuin hajuja, ja pelkohiki on esimerkiksi sellainen, joka vaikuttaa ihmisen käytökseen. Okay. Eli se virittää amygdalaa, ja sitten ne kokeet, joita tästä on tehty, on sen verran pienillä määrillä tehty, että ne on vähän niin kuin ristiriitaisia, että miten ne vaikuttaa. Että yleensä näissä tutkimuksissa testeissä on käynyt niin, että se hiukan hidastaa niin kuin tilanteessa luontaisesti valitsemista. Ja sitten joissain tapauksissa on nähty esimerkiksi, että kun miesten pelkohikeä laitetaan huoneeseen, jos on naisia, niin niiden kyvykkyys sanantunnistustestissä paranee, mutta vain sellaisten sanojen kohdalla, jotka on selkeitä, että heti kun tulee vähän epämääräisempiä, niin sitten se taas hidastuu. Ja sitten uhkapelikokeissa on katsottu, niin siellä on niin kuin sitten taas ihan ristiriitaiset, että osa alkaa uhkapelikokeissa, ja se haju on sellaisella niin kuin tasolla, että se ei ole tietoinen, se et haista sitä varsinaista, että haiseepas hiki, vaan paljon matalammalla tasolla. Ja sitten on verrattu niin kuin urheiluhikeen, että kysymys ei ole määrästä eikä hiestä sinänsä, vaan että siellä on joku komponentti ilmeisesti, mikä sitten on tällainen pelkohiki. Ja näissä uhkapelikokeissa sitten taas osa ryhmistä on alkanut pelata niin kuin, tavallaan niin kuin varmempaa peliä, ja sitten osa on alkanut ottaa ihan älyttömiä riskejä siinä. Okay. Tämä on niin kuin yksi, miten se leviää
Mutta sitten pääkeinohan on se tietenkin ilmeet ja eleet ja muut. Ja Aki Riihilahti sanoi hyvin, kun haastattelin häntä kirjaa, että se näkyy tavallaan joukkueessa tosi nopeasti, kun se pelko ja paniikki alkaa levitä. Että ensinnäkin, niin että kun vastustaja kun tekee sen yhden maalin, niin vaikka tultiin luottaen kentälle, niin tavallaan kaikilla käy päässä se ajatus, että no niin, taas mentiin. Ja sitten siellä alkaa niin kuin ajoitukset kärsiä, että sellainen niin kuin syöttö, minkä se tekee 100 kertaa onnistuneesti harjoituksissa, niin se ei mene enää kertaakaan peliin. Ja syötön kuoletukset niin ei pysty ottaa jalalla vastaan. Ja näinhän me sitten reagoidaan kukin eri tavalla. Sanoiko se kertoo? Mä oon miettinyt sitä aina kanssa sitä tunnetta, että kun yleisöhän, niin kuin penkkiurheilijat miettii siinä, että oh no, että nyt tuli toi maali ja nyt niin kuin näin. Mutta kertooko se, että vaisto, niin kuin, ne ajattelee, että nyt kaikki muutkin meistä ajattelee, mutta näkeekö sanoiko se, että näkeekö ne jollain tavalla niiden niin kuin fysiikasta, ne toiset pelaajat toisistaan? No näkeehän sen. Ja näinhän Akikin kertoo, mutta emme tiedä, että onko se sellainen niin kuin älyllinen ajatus siinä niin kuin päässä, että tämä nyt olisi niin kuin pelkoa, vaan että se on enemmän sitä vaan, että nyt tämä peli menee huonosti, kaikki pelaa huonosti. Ja kyllähän se näkyy esimerkiksi niin kuin hienomotoriikan katoamisena ja sitten osa alkaa kelailla niitä tilanteita liikaa ja silloin ollaan jo auttamattomasti myöhässä, että jos alkaa miettiä päässään, että mitä tässä tilanteessa tekee. Se on musta ihan mieletön toi, että kun mäkin tunteiden kanssa teen, ja sitten ihmiset on vähän se, että no joo, no kato, ne nyt on, ja kato näin. Ja sitten tämä tämmöinen, että kun rupeaa tutkimaan sitä, että miten se vaikuttaa meidän fysiikkaan, ja kaikkihan me tiedetään, että kun rupeaa stressaamaan, niin kädet hikoilee, että miten konkreettisia juttuja nämä on. Ja sitten me ei, ja se on musta aivan uskomaton se, että joku kiire vaikka, että kuinka ne tavarat rupeaa tippumaan, tai kuinka se, se semmoinen huutaminen alkaa, tai tämmöinen, että se ihan menee sinne primitiivisiin aivoihin, ja sä oot se kaikki se sun hienosääntö siinä puheessa ja motoriikas häviää, niin se on ihan uskomaton, mutta mun mielestä puhutaan liian vähän niin, ja tämä järjestelmähän on sinänsä kiinnostava, että sehän on rakentunut vain ja ainoastaan fyysistä uhkaa varten. Niin. Eli niin kun pelko toimii tiettyyn pisteeseen asti, niin se toimii energiana. Ja itse asiassa jännä juttu on se, että pelko ja innostus ei eroa fysiologisesti juurikaan toisistaan. Ja sä pystyt hyppäämään siis yksinkertaisesti leimaa vaihtamalla pelosta innostukseen. Niin. Ja se alkaa näkyä esimerkiksi karaoke-laulu, että laulatko nuotilleen ja ajotukselleen. Se näkyy siinä, että minkälaisia puheita pidät, ja näkyy jopa matematiikkatesteissä. Ja tästä on olemassa kaikista tutkimusta. Okay. Ja nyt tavallaan se hassu on, että jos ei tätä ajateltaisi, että kun niin kuin älyllä on niin paljon valtaa ja yhteistyöllä, niin tavallaan se on musta tosi hullua ajatella, että miksei me tätä komponenttia ajatella, koska se on se keskeinen juttu. Eli jos käytännöllisesti katsoin, Steven Porges, jota mä haastattelin kirjaa varten, hän puhuu tällaisesta kuin neuroseptio. Eli tullaan mihin tahansa tilanteeseen, niin me tulkitaan, että onko tämä tilanne turvallinen, vaarallinen vai hengenvaarallinen. Jos me tulkitaan, että se tilanne on turvallinen, vaikka eikö niin saattaa olla niin kuin väittelyä ja keskustelua, mutta tulkitaan, että se on turvallinen, niin silloin ihminen pysyy sosiaalisen kanssakäymisen tällaisessa mooduksessa. Ja heti kun me tulkitaan, että se on vaarallinen tai hengenvaarallinen, me aletaan regressoitua sinne vanhempiin vasteisiin. Eli ensimmäinen niistä vasteista on nisäkkäiden vaste, eli mobilisaatio, pakene taistele vaste. Ja jos ei me vieläkään saada turvaa tällä alueella, niin me regressoidutaan sinne viimeiseen vasteeseen, joka on peräisin matelioilta, joka on jähmettymisreaktio. Ja siinä tilassa elimistö siirtyy hapensäästötilaan, sydämen lyöntitiheys laskee, niin kuin käytännössä katsoen kehosta tulee kivuton. Ja silloin me valmistaudutaan kuolemaan tai kohtaamaan väkivalta kivuttomasti. Ja näinhän jollekin käy. Siis ihmisillä saattaa esiintymisjännityksestä lähteä taju, eikä siinä sinänsä ole mitään varsinaista vikaa. Et toki se järjestelmä on vähän ylivirittynyt, mutta se ottaa niin lujaa kiinni, että se ihminen ei saa turvaa ja se nykäisee sen koko systeemin kiinni kerralla. Mutta nyt tavallaan niin kun mä vielä päätän tämän ajatuksen, että välittömästi kun me mennään tänne, että me aletaan valmistella näitä järjestelmiä, niin kiertäjähermo, eli 10. aivohermo, on tällainen niin kuin keskeinen tekijä siellä. Ja sen tehtävä on käytännöllisesti katsoen, nyt mä yksinkertaistan rankasti, mutta yksi sen keskeisistä tehtävistä on sydämen rytmin säätely. Ja silloin kun meillä on uhkaava tilanne,
niin se tulkitaan eikö niin, että se on fyysisesti uhkaava tilanne, jolloin meidän järjestelmiltä vaaditaan suurempaa tehoa. Mutta ei tehoa siihen, että nytpä älykkäästi keksin itselleni niin kuin ratkaisun tähän ongelmaan, vaan me tarvitaan isoissa lihaksissa, että me pystytään pakenemaan tai taistelemaan. Ja nyt käytännössä katsoen se tarkoittaa sitä, että neokorteksissa alkaa niin kuin olemaan siis suuri sekä happi- että glukoosivaje, koska sitä ohjataan muualle. Ja nyt jos ajatellaan vaikka tuollaisen kognitiivisen suorituksen kannalta, että mitä siellä aivokuoreen sijaitsee, niin siellä on vaikka työmuisti esimerkiksi ja puheen ymmärtäminen ja tuottaminen. Ja jos nämä katoaa pelistä, niin voi olla hankala. Ja totta kai, eikö niin? Vähän mutkat suoreksi, yksinkertaistus, mutta tämä on se prosessi siellä alla. Ja jos te katsotte tänne niin kuin työyhteisössä, niin tämän näkee joka paikassa. Että kun ne ihmiset menee poteroihin, ne alkaa vähän varmistella paikkaansa. Ne ei ole enää sosiaalisen kanssakäymisen moodissa, jossa voidaan katsoa niistä tuloksista, että syntyykö jotain originellia ja sitten, että syntyykö yhteistyön tuloksia. Mutta mä vielä korostan sitä, että menestyä voi monella tavalla yrityselämässä. Ja niin kuin täydellisen niin kuin psykopaattihullut johtajat voi niin kuin johdattaa yrityksensä menestykseen. Mutta onko ne sitten sellaisia yrityksiä, missä me halutaan olla töissä? Niin, ja sitten niin kuin mä ainakin väitän sitä, että nyt kun me, niin kuin tässä puhuttiinkin, että ympäristö muuttuu, eikä me voida mennä sille taaksepäin niihin joihinkin aikoihin, ja meneekö tämä nyt veetä vai eikö, niin kyllähän niin kuin se on ihan luonnollista, että eihän me maatilat mentiin tehtaisiin ja tehtaista mennään näin, niin mun mielestä tämä game on muuttumassa taas, että nyt se, niin kuin, jos nyt aina on ollut nopeasti, että tuotteilla pystytään kilpailemaan, ja ne on niin kuin samanlaisella kilpailuasetelmalla, niin nyt enempi ja enempi mennään koko aika siihen, että mitä se voi se työympäristö, kulttuuri tuottaa siihen päälle, jota ei pysty kilpailemaan tai ei pysty kopioimaan niin helposti. Niin siinähän tullaan heti tähän, että onko työympäristö semmoinen, joka edes ylipäätään pystyy niin kuin tuottamaan jotain. Tämä on musta kiinnostava juttu. Ja sitten Zappos on esimerkiksi loistava just esimerkki niin siitä, että miten tällaisen niin kuin internet-teknologian päälle ja verkkokaupan päälle saadaankin sitten tällainen niin kuin inhimillinen lisäarvo aikaiseksi. Et siellä on 3000 työntekijää, pitkälle yli 2 miljardia liikevaihto, tekee koko ajan voittoa se yritys. Ja niiden ajatus on se, että niiden strategia on se, että henkilöstö on onnellinen. Ja siellä on niin kuin ihmisillä valtavasti valtuuksia tehdä päätöksiä niin kuin asiakasrajapinnassa, ja niillä on kaikki täysin avointa. Et ne julkaisee joka vuosi esimerkiksi tällaisen Zapposin kulttuurin kirjan, johon jokainen ihminen Zapposissa saa kirjoittaa 500 merkkiä siitä, että mitä Zapposin kulttuuri merkitsee hänelle. Ja näitä tekstejä ei editoida, vaan hyvät ja pahat, niin kaikki laitetaan siihen kirjaan. Ja sitten sen kirjan saa kuka tahansa tilata Amazonista. Se menee kaikille ihmisille ja yhteistyökumppaneille. Ja se yrityksen johto vaan pitää tällä tavalla huolen siitä, että se mitä ne puhuu kulttuurista on totta myös. Että se on äärimmäinen testi. Ja jos miettii tätä niin kuin esimerkiksi Suomessa, niin enpä usko, että kovinkaan monta tuollaista niin kuin yli 3000 ihmistä työllistävää yritystä on, joka uskaltaisi tehdä tällaista. Että se kestäisi niin kuin mitään päivänvaloa, se niin kuin vaikka suhteessa heidän arvoihinsa tarkastella sitä toimintaa, että mitä se on käytännössä. Mitä noi musta ajattelee, mitä sitten, ja sehän on ihan sama niin kuin yksilöinä, että mä ainakin itse näen, että jotenkin, että ne yksilöt pystyy sanoa rohkeasti, on niin kuin tavallaan säkin sanoit, sanon arvo, elää arvojensa mukaisesti, toimii silleen, ja sitten se yritys rupeaa puhumaan silleen, ja niin kuin mun mielestä se on ihan mahtava se, että toisaalta niin kuin mä haluankin nähdä sitä, että ne yritykset, jotka oikeasti on rehellisesti sitä, mitä ne on, niin ne saa niin kuin tavallaan niiden maine tuo niille lisää bisnestä sen sijaan, että nyt pitäisi käyttää miljoonia siihen mainoskampanjaan, jolla luodaan se tietty mielikuva, mikä sitten kusee kuitenkin jossain asiakaskohtaamisessa, missä sitten niin kuin ei toimitakaan sen mukaan, kun vaikka se asiakaskohtaamisessa oleva henkilö pelkää. Zapposessa ne vie sitä, mä oon tavannut Zapposin yhden johtoryhmän jäsenen ja sitten Jen Limin, joka on tehnyt sen ensimmäisen kulttuurikirjan, ollut sieltä niin kuin tosi juuresta mukana. Ja niillä on tällainen tapa, että ne kertoo ihmisille, että niillä on valtuuksia siellä asiakasrajapinnassa tehdä omia päätöksiä. Ja 2012 esimerkiksi Zappos julkisti niiden pisimmän yhtämittaisen asiakaspuhelun, joka oli 10 tuntia 29 minuuttia putkeen. Ja nyt tätä ei julkistettu varoittavana esimerkkinä,
vaan niin kun, se oli niiden viesti, että hei, yksi meidän myyjä päätti tehdä tällaisen, niin se sai tehdä sen, ja tämä on mahtava juttu, että tämä kertoo siitä meidän sitoutumisesta asiakkaisiin. Tai sitten sinne soittaa joku humalassa ja tilaa pizzan, niin ei suinkaan sano silleen, että pitäisi soittaa siihen lähempään pizzeriaan, vaan kysyy, että no mitkä täytteet ja mikä on osoite. Ja sitten googlaa siitä lähimmän pizzeriaa, tilaa sinne, maksaa sen Zapposin luottokortilla ja laittaa sinne viestin vaan mukaan, että tämän tarjosi Zappos. Eli se on, se on tällainen se ajatus siellä. Ja nyt kun ihmiset tekee niitä päätöksiä, niin totta kai ne alkaa kantaa vastuuta myös niistä päätöksistä. Että ne niin kun kokee, että yritys arvostaa meitä ja haluaa, että me käytetään sitä valtaa, niin useimmiten ihmiset sitten alkaa miettiä, että miten tätä valtaa käytetään. Niin, ja siis mä vuonna 2001 kirjoitin, kun mä olin töistä matkalla bussilla kotiin Munkkivuorelle, mä kirjoitin, että miksi tämä työelämä olisi niin erilaista kuin perhe. Että miksi mun, niin kun, jos mut on isä ja äiti kasvattanut hyvän käyttäytyväksi ja toisia arvostavaksi, niin miksi mun pitäisi nyt mennä 8 tuonne työkulttuuriin, jossa mä en saisi enää toimia sen mukaan. Niin mun mielestä toi kuulostaa ihan teini-ikäiseltä, että sä luotat siihen, niin sehän on yleensä niin, että sä rupeaa olemaan sen luottamuksen arvoinen, eikä se sössi, koska sä niin luotat siihen, annat sille sen lompakkoa, että hei, että kyllä. Tuu, ja sit kun on hätä, niin käytät sen, mutta ette muuten. Niin ainakin mulla se on henkilökohtaisesti itse toiminut, että mä olin tavallaan sen luottamuksen arvoinen sitten. Joo, ja sitten tämä, että se, mitä nämä niin pelätään niin tavallaan tällä kontrolloinnilla, tai että mikä se niin taustalla oleva pelko on, että onko se sitten se, että pelätään, että jos sillä ihmisellä on se niin oikeus käyttää firman luottokorttia, niin sillä niin sekoaa pää täysin. Se on kauheat aliarvoja koko kaupungille. Kyllä. No niin, Henkka, meillä on tosiaan tänään aiheena pelko, ja meillä alkaa aika loppua kohta. Päästään vetää vielä yhteen tämä koko homma ja mietin, niin kuin mä puhuin tuossa alussa, että niin kuin mä koen, että mehän tiedetään, mehän ihmisethän me tiedetään kyllä. Että mehän, niin kuin, jotkut sanoo, että meidän koko aivot on niin kuin ylikuumentunut, että sehän on ongelma, että me ajatellaan niin kuin kaikki asiat ja me niin kuin rationalisoidaan tunteista lähteen kaikki. Niin tavallaan niin myös tämäkin. Me tiedetään, miten pitäisi syödä ja nukkua ja näin, mutta se käytäntöhän on aina eri asia. Niin samalla lailla on myös tämä pelko, että miten me voidaan niin kuin käytännössä niin kuin ihmisinä tehdä, kun me mennään tonne nyt, jatketaan päiväämme ja me kohdataan niitä tiettyjä kohtia, missä niin kuin mä pystyn rastittamaan ruutuun, että oletko osallistuja vai pizzaaja. Ja mä ajattelin, että niin kuin mun pitää olla toi pizzaaja, jolla mä niin kuin joudun mennä sinne stagelle ja mä joudun pistää itteni esille, mutta mä olisin voinut tosi helposti mennä sinne sivuraiteille ja olla siellä niinku turvallisessa, vähän välimatkan päästä katsella sitä kaikkea. Kyllä. Ja olla niinku siedättämättä itseäni tähän uuteen haasteeseen. Niin mitä me voitaisiin niinku käytännössä ihmiset tehdä, kun me jokainen erikoisessa elämäämme kohdataan niitä tiettyjä kohtia, mitkä niinku haastaa meitä ottamaan? Musta niin elämään pitäisi muutenkin seurata aika huvittuneesti. Että meillähän on sellainen mulla on sellainen kokemus, että aika monella on sellainen illuusio, että tämä meidän elämä on jotenkin hirveän tärkeä. Just näin. Ja nyt tämä ei niin kuin ulotu toisten elämään, että me ei voida toisten elämään mennä sössiin ja sanoa, että sun elämä ei ole tärkeää ja tehdä jotain radikaalia siellä, mutta no, niin kuin yleisesti ottaen ajatellen, että miettii tästä niin kuin 200 tai 400 vuotta eteenpäin, niin kukaan ei muista, että kukaan meistä on ollut edes täällä. Ei edes noista niin kuin kaikista merkittävimmistä henkilöistä. Se saattaa historian kirjoissa jotain kulkea, mutta internet tietysti on ikuinen, paitsi että nythän Googlesta saa poistettua jo jotain tietoja, mutta että se ajatus on se, että ei tässä nyt hirveästi kannata jännittää, että sillä niin kuin loppujen lopuksi oman kuoleman jälkeen sen maineille ei ole juurikaan väliä enää. Niin. Ja mutta toi on niin kuin yksi osa, että sitten jos miettii niin kuin tällaista käytännön puolta, niin tämä tavallaan tämän Stephen Porgesin polyvakaalisen teoria ja kiertäjähermon löytäminen mun mielestä, mä olin yllättynyt siitä, että siitä ei tiedetä enempää, koska se kuitenkin on se niin keskeisin paikka, miten pääsee siihen reaktioon kiinni suoraan. Että ei tarvitse kelailla tehdä mitään vaikeaa, vaan hyvin yksinkertaisesti vaan vahvistaa tätä kiertäjähermon sydämenlyöntiä hillitsevää signaalia. Ja se tapahtuu niin yksinkertaisesti, että hengittää pidempään ulospäin kuin sisäänpäin.
Okei. Eli sisäänpäin me hetkellisesti blokataan se signaali, mutta ulospäin hengittäessä, niin tämä signaali vahvistuu sinne sydämen tällaiseen SA-solmukkeeseen, ja silloin sydämenlyönnit hidastuu, jolloin tavallaan sen reaktion saa poikki. Rauhoitettu. Niin, rauhoitettu, jos niin kuin sellainen tarve on. Että totta kai tämä leiman vaihtaminen siellä niin kuin huipulla toimii myös erittäin hyvin. Mutta sitten mä mietin sitä niin kuin yrityksissä ja sitä niin kuin organisaatiokulttuuria ja sitä niin kuin luottamuksen kasvattamista, että mä en näe mitenkään, että miten bisneksessä tällainen niin kuin superkontrolloitu järjestelmä voisi toimia tulevaisuudessa, koska se on niin järjettömän hidas. Asiakkaiden odotukset on jo nyt kohtuuttomia ja me ollaan vasta nähty niin kuin ensimmäinen vaihe niistä kohtuuttomista odotuksista, joita asiakkailla on jatkossa. Ja se ei enää niin kuin riitä, että yrityksellä on viestintäosasto tai että siellä on joku korvauskäsittelyprosessi ja muuta. Se on jo maine mennyt siinä vaiheessa, kun näiden osastojen välinen mailivaihto on käynnissä, vaan että ihmisten pitää reagoida tosi nopeasti asiakkaiden tarpeisiin ja olla hereillä. Ja silloin, jos miettii tätä yrityskulmaa, niin tietyllä tavalla näitä ihmisiä ei voi valmentaa siihen, että sen yrityksen pitää olla sellainen, eikö niin kuin se on, sillä pitää olla joku ydin. Nythän monille yrityksille ei ole mitään ydintä, että ne yrittää raapia vaan rahaa kasaan eri paikoista. Ja silloin joutuukin käyttää viestintäosastoa paljon viestimisessä. Sun pitää keksiä, mitä se kuulostaa hyvältä. Niin, mutta sitten jos se, niin kuin ymmärrät sen yrityksen merkityksen ja mitä se edustaa, silloin se on hyvin niin kuin simppeli idea, joka jollain tavalla noutaa niin kuin omasta arvojärjestelmästä, niin sitten niin kun sä olet vaan sen yrityksen edustajana oma itsesi, niin aika moni asia tapahtuu. Tämä toki on niin kuin helppoa sanoa näin, mutta tästä on olemassa paljon esimerkkejä Suomessa ja maailmalla, että miten tämä toteutuu. Ja sitten sellainen äärimmäinen läpinäkyvyys kaikkeen. Et se niin kuin näissä niin kuin tutkimuksissa, mitä on vaikka näistä organisaatiopsykopaateista ja sosiopaateista, niin parhaat kasvupaikat niille on tällaisia, missä ei ole läpinäkyviä tuloksia eikä käydä keskustelua. Ne pystyy siellä manipuloimaan elämään pitkään. Ja heti kun siitä tehdään niin kuin läpinäkyvää ja keskustellaan kaikista asioista, tulokset on näkyvissä, niin siitä tulee todella vaikeaa sitten niin kuin piilotella tällaisessa organisaatiossa. Joo, täällä käytettiin mainintaa, että ne on tämmöiset Amsterdamin ikkunat, että se on hyvä, että sulla on, niin sit sulla näkyy, se pysyy kämppä puhtaana, kun on niin isot ikkunat, että pitää pitää koko aika, niin kuin, että se näkyy, niin sehän on se, mitä Chappos tekee. Ja mun on pakko sanoa tuohon se just, mitä mä ajattelen, teini-ikää kohta lähtyy mun omat lapset, niin just se, että niinhän sen pitäisi tehdä, niin mä ajattelen mun lapsienkin kanssa, että enhän mä voi tietää, mitä haastaisi ne tulee, mikä X-asia tulee, mikä pilleri niille tullaan tarjoamaan, ei aivot pysty kuvittelemaan, mikä, että jos niin tupakat ja alkoholit ja muut pois, mutta se tulee olemaan joku tilanne, jossa ne tulee olemaan. Ja ainut, mitä mun pitää, niin kuin, mitä mä voin tehdä, on se, että mä luotan siihen, että mä oon antanut sille valmiudet ratkaista se parhaan mahdollisella tavalla. Että mä joudun niin kuin let go. Niin sehän mun mielestä se Chaposkin, niin kuin, että nehän antaa sen. Kyllä. Ja silloinhan ne on rentoja, ja silloinhan niitä hyviä ideoita tulee, kun ne ei ole niin kuin, että no onko tämä oikein vai eikö, ja mitenköhän se on johtaja tuosta ajattelisi, onkohan mulla tästä, mun pitää vähän kysyä. Ja aika nopeasti se korjaa myös se ympäristö tällaisessa yrityspiirissä, että jos toimii sillä tavalla, että asiakas ei saakaan siitä kokemusta ja arvoa, niin sehän näkyy tosi nopeasti myös jo välittömästi siinä omana palautteena. Ja tätä myös niin kuin aliarvioidaan, koska todellisuudessa niin me käyttäydytään enemmän ehkä asiakkaiden odotusten mukaisesti kuitenkin siellä asiakasrajapinnassa. Sitten organisaatio on erikseen, että mitä siellä välillä, jos ei olla tekemisissä tämän niin maksavan portaan kanssa, että mitä siellä tapahtuu. Mutta toi on kyllä kanssa, että ei niinku, harvoin, mulla oli Tuija Seipel täällä, puhuttiin asiakaskokemuksesta esimerkiksi, niin harvoin se niinku on just se, että oikeasti ne, jotka on siellä asiakasrajapinnassa, että ne oikeasti ajattelisivat, että mä palvelen just tota, ja tämä on se tärkein. Kyllähän ne ajattelee usein, että mä sinne ylöspäin sinne, mitä ne siellä ajattelee ja mikä se meininki on. Että kyllähän tuohon on. No silloin siinä on jo joku vika. Joo. Hei, mahtava juttu. Tässä me ollaan niin mun mielestä nyt, mulle ainakin just päällimmäisenä jää mieleen se, että tavallaan se pelko on jollain tavalla myös ystävä ja se tavallaan sitä tunnistamalla ja sitä tavallaan, no mulle jää mieleen sana pökkimällä tai katsomalla sitä ja katsomalla mitä se pystyy viestittämään, niin siitä pystyy saada kaverin. Niin, kyllä.
Ja mä en ehkä näe sitä niin kuin ihan noin analyyttisesti, mutta jaan tämän niin kuin ajatuksen, että tietenkin niin kuin se ohjaa niin kuin rajoille ja sellaisiin kohtiin, missä ei ole oppinut joko toimimaan itsensä kanssa tai ammatillisesti. Sitten se toimii tiettyyn pisteeseen asti energiana. Sitten se tietenkin kirkastaa myös tilanteissa, että se on niin kuin äärimmäinen tilanne, niin saattaa joskus fokusoida. Mutta se, että auttaako se sitten luovuudessa, niin se voi käynnistää jonkun prosessin, mutta ei näyttäisi auttavan esimerkiksi luovassa ongelmanratkaisussa, koska niitä testejä on tosi paljon, missä sekä yksilön että sitten ryhmän se niin kuin, tavallaan kyvykkyys alkaa laskea siinä tilanteessa. Että se perustahan ei, niin kuin se peruslaskentateho, ei siellä aivoissa häviä mihinkään, mutta se mitä saa käyttöön tilanteessa, niin alkaa tippua alaspäin. Ja tämä on mun mielestä se paikka, mitä mäkin olen yrittänyt tässä kirjassa hahmottaa, että missä kohtaa se auttaa valmistautumiseen, auttaa eteenpäin, kertoo jotain tärkeää, jopa siis pitää hengissä, koska sehän on se perustehtävä. Niin mutta sitten, että millä kohtaa se menee se kippipiste, jossa sitten, kun kaikki se, mitä yritetään siihen pelon saada aikaiseksi, romuttuukin, niin se vaikeuttaa joka ikistä kohtaa. Kyllä. No mut hei, ihan loistavaa. Kiitos sulle Henkka vierailusta. Kiitos Camilla, että sain tulla.